mä näkisin, että kaikki tällaiset viisausperinteet kumpuaa siis tällaisesta niin sanotusta shamanismista. Tervetuloa Kempen podcastiin. Tämän podcastin koko idea on päästä pureutumaan syvemmälle mielenkiintoisten mielten syöväreihin, joten ei muuta kuin aloitetaan. Oikein paljon tervetuloa. Kempen podcast vieraana tällä kertaa Sami Nuora. Sami on siis todella mielenkiintoinen ja ehkä niinku uniikki tutkija siis siinä mielessä, että tutkit niinku Suomen viisausperinnettä. Ja mä en ainakaan henkilökohtaisesti tiedä, ketkä tutkisi Suomen viisausperinnettä ainakaan samalla lailla. Että sulla on niinku tosi vahva historia Ayurvedasta ja sen ymmärryksestä ja sitten se niinku mielet, jos mä oon oikein ymmärtänyt, suomen kielen tämmöisenä koodikielenä. Kenties, voiko sitä puhua tolleen, en mä tiedä. Tai mä ainakin, niin kuin, mitä mä itsestä ajattelen, että siinä on niin kuin, mielenkiintoisia ajatuksia herää niin kuin suomen kielestä ainakin, vähintäänkin. Ja tosi hienoa, että täällä. Tervetuloa Kempen podcastiin. Kiitos, kiitos. Huippu mielenkiintoista. Joo. Niin ei, mulla tuli tämmönen hauska, eilen yöllä katsoin Barbari-leffa. Ajattelin ihan alkuun kysyä tämmösen niin kuin sun mielipiteen. Miten tästä aiheesta, siis oli Netflixistä voi olla monta mieltä, mutta anyway, päädyin sinne katsoa tämmöistä uutta sarjaa kuin Barbarians. Siinä oli niinku, mielenkiintoisesti kerrottiin tästä niinku Rooman imperiumin ajan niinku historiasta, ja siinä mielessä just, että silloin oli tämmöinen niinku alkuperäiskansa, vaikka germaanit oli silloin, mikä totta kai nykyiset saksalaiset, niin siitä puhuttiin siinä mielessä, että roomalaisilla oli mielenkiintoinen niin kuin tämmöinen strategia esimerkiksi, miten ne levittäytyi niin kuin psykologisesti. Että ne oli ottanut jonkun reik, oli se joku heimon niin kuin johtaja, ja sitten ne oli ottanut sen heimon pojan niin kuin väkisin siitä heimosta. Sitten mä alkuun eka jaksoissa ajattelin, että okei, mielenkiintoista, mikä tässä on. Ja sitten ne kertoi sitä niin kuin kertomusta, sen pojan kertomusta, ja se meni eteenpäin se sarja. Ja sitten paljastukin, että se strateginen ajatus siinä Roomalla oli, että otetaan tämä poika tästä heimosta, ja se heimo päällikkö siinä ajassa ajatteli, että tämä on nyt tämmöinen niinku lahjus, että ollaan hyvissä väleissä Rooman kanssa, että tehdään tämä tämmöisenä niinku peaceful ideana. Mutta sitten paljastuikin, että Roomalla olikin idea, että sitten laitetaan se poika sen isän, kun se kuolee, niin se hallitsemaan sitä, kun se on nyt aivopesty tähän roomalaiseen niin kuin ajatusmaailmaan, niin sitten laitetaankin se poika hallitsemaan sitä heimoa, jotta me pystytään niin kuin levittäytyä taas yhä pidemmässä. Niin mä meikkaan, että sulla voi olla niin kuin mielenkiintoisia ajatuksia herätä tuosta silleen, vaikka Suomen historiasta. Ja puhuttiin tuossa vähän jo ennen podcast alkua siitä, että niin kuin sä kerroit sitä, että miten kenties Ruotsissa ja Skandinavian maissa on mennyt tämä niin kun, Rooman aikakausi, ja miten se on näkynyt ehkä Suomessa ja suomalaisissa alkuperäiskansoissa, ja mitä on tapahtunut. Niin onko sulla mielipidettä tuohon? Vähän tämmöinen yleinen kysymys, mutta katsotaan, mihin tämä keskustelu lähtee. Kyllä, siis tuo on niin kun todella mielenkiintoinen tuo sarja, mitä oot katsonut, että pitäisi kyllä itsekin päästä sitä tsekkailemaan, mutta ja siis niin kuin historia ei varsinaisesti ole tosiaan mun vahvuusaluetta, niin kuin mä kerroinkin, mutta ehkä se niin kuin mun tulokulma on se tavallaan se muinainen maailmankuva ja se, että miten meidän maailmankuva on muuttunut ja mitä se on, niin kuin, mitä se on tehnyt meille yksilöinä, mitä se on tehnyt meidän yhteiskunnalle, miten se niin kuin historiallisesti suurin piirtein olisi voinut tapahtua ja mitkä on ollut jotain tärkeitä murroskohtia. Ja totta kai mä yritän peilata sitä niin kuin tähän aikaan, että tapahtuuko nyt jotain samoja elementtejä tai onko tämä niin kuin suoraa jatkumoa jostain todella pitkästä, niin kuin vaikka sanotaan 2000-vuotisesta tai lähes 2000-vuotisesta tai kenties vielä paljon pidemmästäkin niin kuin jostain tietynlaisesta evoluutiosta, yhteiskuntaevoluutiosta tai niin kuin filosofisesta evoluutiosta tai jotain vastaavaa. Että niin mun niin kuin lähestymistapa on ehkä alkanut muodostua jo siis tosi pienenä, koska mä olin aina lapsena niin kuin inkkareitten puolella, kun mä katsoin inkkareit ja länkkärit leffoja. Ja mua jotenkin, niin kuin, jotenkin siis kuitenkin säkin oot, niin kuin, me ollaan niitä viimeisiä sukupolvia, jotka on elänyt sitä, että ei ollut vielä kännyköitä tai Nintendoja tai muuta, että meillä oli niin kuin, se lapsuus oli sitä, että me rimpuiltiin vaan puissa ja niin kuin, leikittiin pihalla ja tällä. Ja esimerkiksi mä oon itse saanut niin kuin, osan leluista lapsena niin vielä puusta veistettyjä niin kuin, kaiken maailman pyssyjä tai miekkoja. Tai, no niin, että tavallaan se, että... Jokin.
Niin, kyllä. Et se, mikä on niinku nytten tämä, niinku me ollaan koettu tavallaan se omakohtaisesti omassa lapsuudessa, että maailma muuttuu siihen, että tulee tämä teknologinen niinku muutos jotenkin. Mm. Et meillä, esimerkiksi mä muistan, kun koti sinne huudeille tuli, Tuiraan tuli niinku Oulussa, niin tuli ensimmäinen Nintendo. Joo, joo. Mä unohdin, joo, joo, me ollaan puhuttu tästä, Mikko. Ollaan me puhuttu, joo. Mä oon ajatellut, että tää on se diippi juttu, joka meitä yhdistää, niin sä oot unohtanut koko... unohtanut koko jutun. Oi, oi, oi. Mutta joo, siis... ei se mitään. No, mutta me ei olla, unohtaa... me ei olla tavattu Oulussa koskaan. Ei me ollaan tavattu. Me ollaan tavattu täällä. Joo, joo, ja yhdistää meitä muutenkin diippejä, toivottavasti. Joo, kyllä. No, meillä on varmaan koskaan tavattu sillä, että me oltaisiin puhuttu jostain diipistä. Niin, ja yleensä Suomen jostain salaisesta historiasta. Tai niin, jostain kyllä, juurikin näin. Mutta joo, tavallaan että se tietty henki on ollut mulla niinku jotenkin, mitä mä oon etsinyt tai hakenut, se, niinku, mikä se on se intiaani henki tavallaan. Sitä mä oon niinku etsinyt jotenkin pienestä asti ja jollain tavalla kokenut sen jonain sellaisena niinku tosi läheisenä, johon mulla on tullut joku touchi. Mutta sitten se on niin kuin kadonnut ja nykymaailmasta sitä ei enää oikein niin kuin löydä. Että jotenkin mä koen, että mä oon täällä meidän länkkäreiden maailmassa. Tai että mä oon inkkari länkkäreiden maailmassa. Mm. Mutta mitä tarkoittaa oikeasti olla inkkari? Ja onko tavallaan niin kuin inkkareilla niin sanotusti niin mitään oikeaa annettavaa? Vai onko niin kuin tämmöinen monituhatvuotinen maailmankuva vaan jotenkin tiedätkö, täysin hyödytön nykyään? Niin, niin. Et ei tavallaan... mitään sitä enää katsoa. Traditionaaliset suhteet ja kaikki. Tässä niin. Miten synnytetään lapset vaan kapselissa? Sori, niin ei tule vaan mieleen, että synnytetäänkö lapset vaan kapselissa. Ja niin. Mennään vaan, niin kuin, että se on tehokkaampaa ja parempaa niin. Ja mennään eteenpäin. Mutta ei, sori, mä anna mennä vaan. Ei mitään, niin. Se, että, toi on mielenkiintoinen. Niin, just tuo, niin kuin sanoit termin tehokkaampaa tavalla, että mikä on oikeasti niin kuin esimerkiksi elämän tarkoitus, vaikka mun elämän tarkoitus. Mm. Onko mun elämän tarkoitus olla vaan tosi tehokas jossain tietyissä asioissa? Mm. Me puhutaan jostain, mikä tehoyhteiskunnasta tai jostain. Mm. Varmaan joku tällainenkin termi. Ehkä ei tehoyhteiskunta, mutta kuitenkin niin kuin ihmisiä nähdään tuottajina, ihmiset kyllä, nähdään niin kuin tuottajina ja kuluttajina ja, kyllä, ja niin kuin kyllä. Tarvitaan tehokkuutta eri työpaikoissa ja koko ajan niin kuin tehostetaan, kyllä optimoidaan, hakkeroidaan. Mutta tavallaan just se, että niin kuin, mä itse ajattelen näin niin kuin esimerkiksi ajurveedan tai ylipäätään viisausperinteen näkökulmasta, että meillä on erilaisia maailmankuvia, jotka on hyviä eri käyttötarkoituksiin. Mm. Tiedätkö, että sä voi esimerkiksi, että sä voi mistään sanoa, vaikka tuosta kupista, niin sä et voi tavallaan sanoa absoluuttisesti, että onko se hyvä vai huono, vaan sun pitää laittaa se johonkin kontekstiin. Just. Jos esimerkiksi sitä verrataan vasaraan, jolla on tarkoitus hakata nauloja seinään, niin tuo on tosi huono tuo kuppi. Koska se, ajoulutusti, joo. Niin, koska se niin kuin käyttötarkoitus ei ole, tuo ei ole tehty siihen käyttötarkoitukseen. Just. Ja tavallaan tämä länkkäri maailmankuva on tehty johonkin käyttötarkoitukseen, tai ainakin se on muotoutunut johonkin tiettyyn käyttötarkoitukseen. Mutta onko se esimerkiksi todella hyvä siihen käyttötarkoitukseen, mihin mä haluan käyttää mun elämäni? Mitä jos mulla onkin joku sellainen into tehdä mun elämässä jotain, mikä olisikin helpompaa siitä vaikka niin sanotusta inkkari-näkökulmasta? Mm. Eli tavallaan joo. Ehkä voisi vaikka sanoa näin, että tietyssä mielessä kaikista tehdään vasaroita länsimaisessa kulttuurissa, mutta mä haluaisin olla kuppi. Tai sitten niinpä, että kaikista tehdään ylipäätään työkaluja. Mm. Että niin kuin meillä voi olla vasaroita ja ruuvimeisseleitä ja jakareita ja kaikkia tällaisia näin. Mutta kuitenkin ne kaikki on työkaluja ja niillä tehdään sitä, mitä työkaluilla tehdään. Mutta mitä jos sä haluat olla jotain ihan muuta? Mitä jos sä haluat olla vaikka kasvi tai eläin tai jotain, joka ei ole työkalu? Niin kuin ihan mitä vaan, mikä ei ole työkalu. Mut kyllähän meillä lukiossa, esimerkiksi kun mentiin Oulussakin, niin kyllähän meillä annettiin vaihtoehtoja, että me voitiin valita tästä aineesta tai tästä aineesta, että me voidaan, että meillä on oma valinnan vapaus. Mitä se tarkoittaa, että... että niin, onko tämä sittenkin vaan illuusio tai niin, sitäkö mä väitän? Niin, eikö mä tarkoitan vähän sitä, että niin kun ehkä on kuitenkin
tässä länkkärikulttuurissakin monilla se illuusio siitä, että me voidaan valita vaikka, mutta sitten me ei huomata, että me ollaan silti se koko meidän elämän katsomus niin kun asettuu johonkin tämmöiseen länsimaalaisen ajatusmalliin, niin sitten me ei nähdä edes, että on niin kun erilaisia ajatusmalleja kokonaan, niin kuin vaikka inkkareiden ajatusmalli, tai jos mä mietin vaikka shamaneja tai jossain muualla, tai jotain alkuperäiskulttuureita, mitkä on olemassa olevia, niin tavallaan, että et länsimaalaisesta perspektiivistä mun mielestä voi olla vaikeaa edes nähdä, että se maailman kuva on totaalisesti niin erilainen ja ymmärtää sitä. Niin mä vähän tuossa silleen niin kuin vitsailin, että kun mä olin lukiossa, niin kyllähän mulle annettiin niin kuin eri vaihtoehtoja. Että ei mun tarvinnut olla niin kuin mennä yhteen muottiin, kyllä, vaan mulla oli vaihtoehto, että musta voi tulla kemisti tai sitten mä voin mennä tänne suuntaan tai tänne suuntaan. Mutta sitten hyvin harvalta jää kyseenalaistamatta, että hetkinen, onko tämä silti niin kuin, vaikka mulla on tämä illuusio tästä vaihtoehdosta, niin onko tämä silti, niin kun, että mä menen kuitenkin yhtä putkea, enkä kyseenalaista sitä, että mikä se suurempi kuva on, mihin tässä niin pyritään vaikka minkälaiseen muottiin mua laittamaan. Se on minusta mielenkiintoista. Nyt kun sä oot tutkinut noita alkuperäisiä niin viisauksia Suomesta esimerkiksi, niin onks niin kun, millä tavalla sä näet, että ne eroaa esimerkiksi jotkut viisaudet tai ajatukset tai se ajatusmaailma esimerkiksi tästä länsimaalaisesta, niin kun, että minkälaisia eroavaisuuksia sä näet, että voisi niin kuin esimerkiksi valottaa sitä niin kuin kuulijoille, katsojille, että miten sä sen itse niin kuin hahmotat niitä eroja? Joo, siis todella hyvä kysymys ja valitettavasti aivan yksilitteistä tai sellaista nopeaa, lyhyttä vastausta ei tietenkään voi antaa. No, mutta meillä on 4 tuntia, kun sanoit, että... No niin, okei, 4 tuntia on parkkiaika, sittenkin voi käydä vaan siirtää kiekkoa ja tulla taas jatkaa. Mutta tärkein ero on siis, sä viet mut heti diippiin päähän. No niin, mennään suoraan. Joo, mahtavaa. Siis tärkein ero on siinä, että länsimainen maailmankuva, mihin mä nyt tässä niinku referoin tässä omassa vertailututkimuksessani tavallaan, on tieteellistä materialismia. Just. Eli se lähtee siitä, että kaikki on ainetta, kaikki on materiaa. Toki tällä hetkellä tulee uusia niin kuin tieteellisiä teorioita siitä, että mitä jos kaikki onkin energiaa tai kaikki onkin tietoisuutta tai kaikki on jotain muuta. Tämä on jonkinlainen kenttä, jonka niin kuin värähdellessä alkaa muodostua ensin vaikka valoa ja sitten kun se värähtely taas menee karkeammaksi ja karkeammaksi, alkaa tulla erilaista energiaa ja atomeja ja kaikkea tällaista näin, ja sitten meillä on tällainen niin kuin maailma, missä on nämä alkuaineet ja muut, mutta että ne alkuaineet on tavallaan toimintoja sellaisessa isossa kosmisessa tyhjiössä tai jossain, joka on niin kuin jonkinlainen tietoisuuskenttä tai energiakenttä tai muuta. Eli siis nämä on näitä uusia tieteen teorioita, mutta se, missä ihmiset keskimäärin elää ja miten tämä maailma, miten ihmiset niin kuin suhtautuu maailmaan kuitenkin, niin on tavallaan tieteellinen materialismi, eli tämmöinen kuin vanha atomiteoria ja molekyyliteoria ja muut pitää niin kuin sillä tavalla ihmisten mielissä kuitenkin paikkansa, että tämä niin kuin, on tässä tämä pöytä. Tämä pöytä on tässä näin, ja sä voit, niin kuin, jos sä voit nähdä molekyylien toimintaa esimerkiksi, niin silloin asiat on totta. Mutta jos sä et voi nähdä niitä, niin silloin se ei ole totta, koska sä et ole nähnyt mitään, sulla ei ole mitään molekyylejä, sä et voi mitenkään selittää, mitä on niin kuin tapahtunut. Totta kai on värähtelyä tai erilaista, niin kuin, erilaisia, mutta vaikka radioaaltoja ja kaikkea tällaista näin. Mutta siis sä et voi tieteellisen materialismin näkökulmasta selittää esimerkiksi kehon ja tietoisuuden yhteyttä. Miten voi olla, että keho, joka koostuu aineesta, mutta se aine ei ole tietoisuutta, miten sulla voi muodostua tietoisuus siitä? Se on vähän niin kuin tavallaan, että jos sulla on kynttilä pöydällä, niin miten siihen voi yhtäkkiä itsestään syttyä liekki? Just. Niin sitten tavallaan selitetään niin, että sulla on vaan riittävän monimutkainen molekyylisoppa. Sä laitat oikeat molekyylit pirtelökoneeseen ja sitten yhtäkkiä syttyy tietoisuuden valo. Aivan. Eli tämä niinku, tietoisuusmieliongelma, onko se mind-body problem tai jotain. Niinku ylipäätään mieli, mitä ainetta mieli on, mitä ainetta tietoisuus on. Usein niinku erilaiset materialistit, eli juuri niin kuin aineesta olevan maailmankuvan, niin kuin aineesta kumpuavan maailmankuvan omaavat ihmiset, tutkijat, sanoo, että jotkut, että tietoisuutta ei ole ollenkaan olemassa. Että me ollaan pelkästään vaan niin kuin mekaanisia robotteja.
eikö niin, biokemiallisia robotteja, jotka niin kuin, vaan erilaiset kemialliset reaktiosarjat ohjaa meitä, ja kaikki vapaatahto on aivan täysin illuusiota. Mutta tota, siis tuollaisessa traditionaalisessa maailmankuvassa mun nähdäkseni, se mitä mä oon opiskellut ajurvedaa esimerkiksi, tai joogaa, niin kaikki lähtee tietoisuudesta. Eli se on täsmälleen päinvastoin. Siis onko sä tässä Guanon, niin kuin tuossa, onko sä niitä kavereita, jotka on... Itse asiassa... Eikö lehdissä sanota nyt, että hetkinen, kannattaisiko meidän keskeyttää sittenkin? Kyllä mä luulen, että nyt kannattaa keskeyttää. On niin kuin mennään, eikö se ole vaarallista olla? Tämä on nimenomaan, hetkinen. Me ollaan nyt siellä vaaravyöhykkeellä. Niin, itse asiassa mä en ole muuten kattonut niin kuin yhtään Guanon... En mäkään ole kattonut. Ei, mä oon todellakin tutkinut, siis mä oon tutkinut VTC:stä asti niin kuin kaikenlaista, mutta tota QAnonia niin mä en oo perehtynyt. Mäkään, sehän tässä on hauskaa onkin ehkä. Eli sit ehkä me ollaan vielä jollain tavalla järkevien. Mä aloin pelkää. Mä itekin välillä vähän, että ei saakeli, että mitähän juttuja mä luen. Niin, siis se voi olla vaarallista, eikö se on niin kuin, että todellakin. Tiettyihin niin kuin mielipiteisiin tai ajatuksiin, jos alkaa yhdistää itseään tai miettiä niitä. Joo, joo. Ei mennä niihin nyt. Pysytään nyt tässä niin kuin, joo. Hyvä. Järkevien, niin kuin, terveiden ihmisten maailmassa jotenkin. Mutta niin, siis eli... Se on viisausperinteissä nurinkurisesti. Eli maailma ei muodostu atomeista, just. Vaan maailma muodostuu tietoisuudesta. Ja tietoisuus tai tällainen niin kuin energia, mä tykkään käyttää termiä tietoisuus, vaikka se toisaalta on vaan niin kuin yksi tapa jotenkin ilmaista sitä, minkälainen niin kuin kenttä, jonkinlainen niin kuin quantum field, kvanttikenttä tai joku vastaava, joka todella... Niin kuin, alkaa värähdellä sillä tavalla, että se menee niin kuin karkeammaksi ja karkeammaksi ja karkeammaksi ja karkeammaksi. Ja niin me saadaan valoa ja kaasua ja ainetta ja muuta tällaista näin. Ja, niin ja niin kuin viisausperinteet pystyy selittämään tavallaan yhdellä teorialla sen, miksi meillä on tietoisuus, mieli ja fyysinen keho. Kun taas tieteellinen materialismi ei pysty selittämään sitä, miten meillä on tietoisuus ylipäätään, mistä tietoisuus on niin kuin syntynyt, ja se joutuu usein kieltämään tietoisuuden olemassaolon kokonaan. Joten tällainen niin kuin tietoisuuspohjainen maailmankuva on paljon simppelimpi, koska sulla ei ole mitään ristiriitaa siinä. Ja niin kuin, se on myös käytännöllinen ja niin kuin konkreettinen, koska jos sä esimerkiksi meditoit, niin kuin sä varmasti meditoit, niin sä voit loppujen lopuksi itse tutkia sitä, että mikä on tavallaan syvin asia, mitä sä voit löytää, mitä sä voit oikeasti kokea, nojaamatta niin kuin mihinkään teoriaan tai mihinkään. Syvin juttu, mitä sä voit löytää, on tietoisuus. Koska kaikki aistihavainnot ja kaikki tapahtuu tietoisuudessa. Sua vaikka sä rentoudut, no missä se tapahtuu se ilmiö, että sä koet rentoutumista? Se on kokemus, joka tapahtuu sun tietoisuudessa. Ja tavallaan tällainen lähtökohta on viisausperinteissä, mutta esimerkiksi vaikka ajurveda nojaa Sankhya-filosofiaan, ja siinä niin kuin selitetään, se on itse asiassa tällainen dualistinen niin kuin tietoisuuspohjainen maailmankuva, eli tavallaan sulla on se puhdas tietoisuus, joka on rajattomuus, ja sitten sulla on tämä maailma, jossa on kaikki nämä ilmiöt, siis kaikki ilmiöt, mitä ikinä sä voit jotenkin, sä voit tulla tietoiseksi, niin ne on ne on prakriti. Eli sulla on purusha ja prakriti, ja niitä sitten voidaan symboloida niin kuin vaikka maskuliinisena ja feminiinisena energiana, joiden niin kuin vuorovaikutussuhteesta tämä maailma tulee olevaksi. Ja niinpä meillä on, niin kuin, eli vaikka se on tavallaan dualistinen, mutta ainakin mä itse pidän sitä ykseysfilosofiana. Eli ne on kuitenkin saman energian kaksi erilaista ilmenemismuotoa. Eli se on se sama yksi todellisuus, jossa me ollaan. Mutta siinä on kaksi tavallaan ääripäätä. Et toinen on vaan puhdas tietoisuus ja toinen on tällainen näin niin kuin karkeampi rajallinen esitys siitä. Ja siis, eli tää on niin kuin ajurvedan perusteet. Ja tästä kumpuaa kaikki ajurvedassa esimerkiksi, miten ihminen sairastuu. Ja ei se eroa mitenkään
periaatteessa modernista jostain ravitsemustieteestä. Mm. Molemmissa sanotaan, että kaikki sairaudet lähtee ruoansulatuksesta. Mm. Esimerkiksi. Aivan, okay. Totta kai niin kun, Ayurveda ottaa todella diipisti huomioon mielen ja niin kun stressin ja kaikki tällaiset just näin, mitkä on modernille ravitsemukselle edelleen vielä vähän sillä, että totta kai me ollaan nyt tehty niin kuin todella paljon hyviä kvanttihyppyjä siinä, että okei, meillä on aivosuoliakselia ja meillä on niin kuin kaikkea tällaista mielenkiintoista, mutta että ne on ollut monta tuhatta vuotta täyttä faktaa ja niin kuin normaalia käytäntöä ja maailmankuvaa, elämää. Niin kuin. Joo, ei mitään, mä ajattelin, että mä tuohon välikommenttina siis itse just, mulla oli vähän stressaava kausi tuossa vähän aikaa sitten, ja sitten just no sinä ja Olli, ja, jotka niin Ayurvedalla mä itse sain niin kuin närästyksen ja kaiken niin kuin, kurin silleen, että okei, nyt on taas ihan huikea fiilis ja hyvä fiilis, mutta oli vähän niin kuin suoliston kanssa, ja kyllähän mä itsekin niin kuin näen, ja kyllähän niin kuin biohakkerit ja nää, ollaan tulossa siihen, niin kuin, että okei, hetkinen, joo, että suolistolla on vaikutusta mieleen ja mielellä on vaikutus. Se, että jos me ollaan stressaavassa tilassa, niin suolistoon ja sitten me hoksataan, että nämä on yhteyttä. Ja, mutta sä niin kuin väität tässä, niin kuin, että jos mä nyt oikein ymmärrän, että niin kuin, tämmöisen viisausperinteellä olisi sitten niin kuin jotain annettavaa. Niin kuin. Kauhean väittämä kyllä, niin, röyhkeätä. Niin, siis että jos mä nyt oikein... Mutta ennen kuin mennään siihen, niin mä ajattelin kysyä sitä, että onko niinku minkälaisia viisausperinteitä on olemassa, niinku itsekään on tietoinen niinku Ayurveda, ja onko niinku minkälaisia muita varmaan shamanin kulttuureita ja Afrikassa erit ja jne, niin onko se silleen tutkinut, että minkälaisia ja onko niillä yhteneväisyyksiä? Mä tiedän, että sä oot enemmän erikoistunut just Ayurvedaan ja sitten, että miten se näyttäytyy jollain lailla niinku Suomessa ja onko Suomessa verrattavia, mutta osaatko sä tohon Joo, siis maailmassa on ainakin ollut valtavasti niin kuin erilaisia viisausperinteitä, koska esimerkiksi ajatellaan vaikka mitä tahansa tavallista heimokulttuuria, niin niillä on omassa niissä on niin kuin erilaisia sukukuntia tai perhekuntia tai muita, joilla on oma viisausperinne. Just. Totta kai, niin kuin jos ajatellaan vaikka, että joku heimo koostuu monista eri klaaneista ja jokainen klaani koostuu erilaisista sukukunnista esimerkiksi, niin niillä on voinut olla niin kuin, niillä klaaneilla tai heimolla on voinut olla oma jonkinlainen yhteinen viisausperinne, joka on niin kuin, siis okei, mennään niin kuin tavallaan sitä kautta, että mä itse näkisin, että kaikki viisausperinteet on vaan yksinkertaisesti ihmisten tapa evoluution mittakaavassa niin kuin säilyttää tietoa ja rakentaa ymmärrystä maailmasta ja siirtää sitä niin kuin isältä pojalle tai äidiltä tyttärelle tai ristiinrastiin. Ja niin kuin, mä näkisin, että kaikki tällaiset viisausperinteet kumpuaa siis tällaisesta niin sanotusta shamanismista. Ja mä itse uskon, että kaikkien niiden shamanististen niin kuin filosofioiden ja maailmankuvien ja perinteiden niin kuin siellä niin kuin siemeninä tavallaan on myös erilaiset psykedeelliset kokemukset ja näitä niin kuin kaikenlaisia ayahuaskaa ja taikasieniä ja mitä ikinä lianeja, kaikenlaisia kaktuksia on niin kuin ympäri maailmaa käytetty. Ja sitten tavallaan se, että eikä se tarkoita, että ne on niin kuin mitenkään välttämättömiä mun mielestä. Mm. Siis mä uskon, että niillä on todella iso merkitys, mutta kyllä viisautta voi saavuttaa monella eri tavalla. Ja niin kuin viisausperinteen pointti on jotenkin tavallaan se, että esimerkiksi me ollaan asuttu niin kuin 11 000 vuotta täällä Suomenniemellä. Mm. Tietenkin sinä aikana me ollaan muututtu geneettisesti ja kulttuurillisesti ja kielellisesti ja kaikkea. Ja täällä on muuttunut ilmasto ja kasvillisuus ja niin kuin kaikki on pitänyt niin kuin muuttaa elämäntapoja, elinkeinoja ja kaikkea tällaista näin. Ja niin kuin tosiaan vaihtaa esimerkiksi kieltä tavallaan täysin, koska on tullut isoja aaltoja, joissa kulttuurivaikutuksia ja muuta, mutta silti kaikki se 11 000 vuotta, mitä täällä Suomenniemellä on asuttu, on tähdännyt siihen, että miten just täällä voi niinku elää niin, ettei me kuolla, kun tulee talvi ja niinku, tiedätkö, että miten me ei tuhota tätä ympäristöä ja miten me säilytetään tietoa, varsinkin just ennen kirjoitustaitoa, niin runolla on ollut kulttuuri. Just. Ja mä itse en ole siis niinku vasta kuin opiskelija näissä viisausperinneasioissa. Eli siis
mitä mä henkilökohtaisesti olen jollain tasolla tutkinut, on tämän Ayurvedan lisäksi on niin kuin tämä suomalainen viisausperinne, josta on jäljellä vaan tavallaan uskontotutkimusta ja niin kuin kansanrunoutta, ja se perinnehän on katkennut tai unohtunut pääasiassa. Ainakin lähes täysin. Rippeitä on niin kuin jäänyt. Mut sitten onko siis syytä? No on. Voidaan mennä siihen, sitten taas palata siihen barbaari-sarjaan ja näin päin pois. Ihan miten vaan. Niin, mutta että vielä niin kuin tavallaan sitä, että millaisia viisausperinteitä on. Että esimerkiksi sitten vaikka Kiinassa on ollut monia, käsittääkseni niin monia erilaisia esimerkiksi lääketieteellisiä järjestelmiä, joissa on ollut niin kuin erilaisia filosofisia ja henkisiä ja tällaisia niin kuin systeemejä sisällä integroitumeena. Okay. Ja sitten niistä on niinku muodostunut tämä kiinalainen lääketiede. Niin yhteen niputettu kaikki niin, tavallaan. Niin, että siis mä en tunne tarkkaan sitä, siellä nyt joku kiinalaisen lääketieteen spesialisti kuuntelee, että jumalauta toi jätkä sanoo väärin, mutta siis jotenkin niin, näin kyllä, suurin kyllä. piirtein. Joo, mä en ihan tarkkaan tiedä ja niinku vähän samalla tavalla varmasti tämä intialainen. Eikö sekin ole vaan sellaista vanhaa? Eihän siinä ole varmaan ollut. Eihän ne ole varmaan mitään niin kuin niin, no, näistä lääkinnällisistä sienistä, mitä me nyt juodaan. Niin, mikä niin sieltä, sekin. Sieltä, niin, totta, se on kiinalaista. Mutta ei kai niissä nyt ole mitään sellaista. Niin, siis tämä on tavallaan se mun niin kuin väittämä, että nämä filosofiat, mitä vaikka Ayurvedassa on, on niin yleispäteviä ja yleismaailmallisia, että me voidaan skaalata. Niin kuin, se ei ole todellinen viisaustraditio tai se oppi ei ole niin kuin aitoa metafysiikkaa, eli todellisuuden toimintaa, jos sitä periaatetta ei voi skaalata eri aikoihin tai kulttuureihin tai eri konteksteihin. Ja otetaan nyt vaikka se esimerkki, kun me puhuttiin jo siitä ruoansulatuksesta, että tuli nähdään ruoansulatuksen, esimerkiksi ruoansulatuksen tuli tai mielen tuli. Ja tuli on se, joka kypsyttää ja pilkkoo ja muokkaa ja prosessoi ja käsittelee ja paljastaa tietyllä tavalla, valaisee. Samalla lailla sun mieli valaisee, niin kuin tätä, samalla kun mä selitän tätä juttua, niin sun mielen tuli polttaa ja sen mitä mä sanon ja tulee oivallus. Tai sitten sä syöt, juot tuota kaakaota ja sun ruoansulatuksen tuli polttaa, muokkaa, kypsentää, pilkkoa, hajottaa ja käsittelee. Ja niinpä sulla on kohta vitamiineja ja sun muuta verenkierrossa. Ja esimerkiksi tää tuli skaalautuu niinku kaikkeen. Et siis sä voit nähdä tulen toiminnan kosmoksessa, auringossa tai tähdessä tai jossain räjähdyksessä. Ja niinku ylipäätään kaikki lämpö on tulta. Mutta sä voit nähdä sen tulen kesässä. Eikö vaan? Kesällä on enemmän tulielementtiä kuin talvella. Ja sä voit nähdä sen tulielementin niin kuin jossain energiavoimalassa, jossa jostain turpeesta tai jostain poltetaan, tai kivihiiltä tai mitä ikinä. Ja sitten sä saat se muokkautua erilaiseksi se energia, ja sä saat, meillä on täällä valot ja sun muuta. Ja sä näet sen tulen sun soluissa, ja niin kuin joissain yrteissä on enemmän tulta kuin toisissa yrteissä. Jossain yrtissä voi olla, no ajatellaan vaikka tuota cordycepsia, niin se on mun mielestä makea ja karvas. Okay. Joten se makeus tulee maa- ja vesielementistä. Ja sitten se karvaus taas tulee ilmasta, ilmaelementistä. Ja siinä ei ole niin paljon tulta. Mutta jos sä laittaisit kaijanepippuria sinne, tai chiliä, tai jotain tällaista näin, inkivääriä, niin sit sulla olisi tulielementti siinä. Ja miten se tuli toimii sun kehossa, sä otat vaikka inkivääriä, ja se aktivoi sun kehon aineenvaihdunta ja lämmöntuotantoa. Just. Samoin lämmin kaakao, niin kaakaossa se lämpö on sitä tulta, koska sun keho pitää koko ajan 36-37 asteista lämpöä päällä, eikö vaan? Jos sut pistetään sinne niinku jääaltaaseen istuskelemaan, niin sä pystyt jonkun aikaa olemaan siellä, mutta jos sut jätetään sinne 8 tunniksi, niin sit sä tarvitkin sen kupin kuumaa kaakaota sen jälkeen. Niin. Sit voi mennä taas 1 tunnin lisää. Niin. Eli näin, niin nämä periaatteet skaalautuu eri juttuihin. Ja tavallaan se, että totta kai ne niin kun, se, että voiko näillä olla mitään tekemistä niin kuin modernille ihmiselle, niin mun mielestä voi. Aika hyvin mä se jo mielestäni äsken perustelin. Viisausperinne ei ole se keino, jolla me niin kuin rakennetaan avaruusraketteja. Koska sitten me taas päästään niihin
tieteellisen materialismin etuihin, eikö niin? Kyllä. Eli tieteellinen materialismi on hemmetin hyvä, jos me halutaan tehdä avaruusraketti tai räjäyttää ydinpommi tai, tai tehdä niin kuin sähköverkko tänne. Joo. Että se on niin kuin... Niin, mutta sitten tämä viisausperinne on tavallaan enemmän sitä, että me, jotka ei olla rakentamassa, tiedätkö, ydinpommia, vaan meillä on täällä jotain muuta tekemistä meidän henkilökohtaisessa elämässä, niin me voidaan hyötyä, me voidaan silti omata kokonainen maailmankuva, joka auttaa meitä käsittämään vaikka sitä, että miksi sua närästi. Koska sua närästi, koska sulla oli liikaa tulta, eikö vaan? Joo, joo, kyllä. No niin, nyt mä voin kertoa sulle, että hei Mikko, sulla on tällainen ja tällainen, ja syötkö sä paljon chiliä, jotko kahvia joo, ja joo. sun muuta? Se oli niin hauska, siis sehän oli hauska. Siis kun mä niin kuin kerroin, no tässä pieni paljastus silleen, joo, kerroin just tälle, no sulle kans kerroin tästä, ja sitten oli silleen niin kuin, että sitten kysyt, okei, no mitä sä syöt, että niin kuin, et mitäs, sit, tai miten mä sitä selittäisin parhailla tavalla, että et niin kuin, hauskalla tavalla, että et kaikki ne jutut, niin kuin, mitkä niin kuin tuottaa tulta sun, niin oli just niitä, mitä mä söin. Eli mä olin tämmöisellä ketosi vaiheessa, se oli mennyt vähän liian pitkälle, ja sitten noudatin sitä tosi hyvin ja tarkkaan, ja sitten oli silleen, että niin no okei, mutta näitä sun kannattaisi välttää, että syöksä sä punaista lihaa? No joo, joka ilta vaan punaista lihaa, ja entä sitten niin kuin, entä punaviiniä? No joo, sitä tulee nautua ja silloin. Okei, entä niinku tulisia? No joo, se liha tulee tehtyä yleensä vähän niinku tulisee ja sitten okei, no entäs niinku pähkinät? Joo, pähkinät on yleensä snackseja. No entäs juustoa? No joo, just niinku tilannut vaan huippulaatuisia juustoja. Siinä on niinku kaikki just listattu sitä, että miten sä näet niinku arvioidessa maailmankuvassa sen, että mikä tuottaa niinku tulta ja närästystä. Kyllä. Sitten sen jälkeen, okei, tää on varmaan sulle. Entäs niinku suklaa ja suklaa ja yksi juttu, mitä mä niinku rakastan eniten. Ja, et niinku listattuna kaikki suurin piirtein niinku tick box ja sit vaan niinku tasapainotetaan ihan toisella tavalla, että just jotain makeita hedelmiä ja jne ja jotain riisiä ja giitä ja tein tota, oliko se nyt, mitkä ne oli ne paput? Mung paput, joo. Just joo. Niin, tota, niistä semmoinen riisit, kokteilit. Anyway, sain siis tasapainottua. Mutta joo, juurikin näin ainakin mulle toimi. Joo, kyllä. Et niinku, niin, ehkä me ei vielä tällä ymmärryksellä tosiaan niinku päästä kisailemaan fyysikkojen tai insinöörien kanssa niinku siitä, että miten uusi sähköauto kannattaa rakentaa. Mm. Mutta sitten tavallaan se, että viisausperinteet sisältää niinku enemmän sitä osastoa, että mitä meidän pitäisi ylipäätään meidän elämässä tehdä. Miten sä voit elää täyden elämää ja miten sä voit niinku kokea merkityksellisyyttä sun elämässä. Mm. Jos tieteellinen materialismi niinku olisi meidän työkalu elämän merkityksellisyyden niinku käsittelyssä ainoa työkalu. Mm. Ainakin mä oon henkilökohtaisesti, kun mä oon kuitenkin kasvanut tieteelliseen materialismiin siinä, missä kuka tahansa oikeastaan länsimainen joo, ihminen on kasvanut. Joo. Niin, joo. Niin tota... Mun suuri kärsimys oli aina se, että mä en kokenut niinku merkityksellisyyttä mun elämässä, tiedätkö? Joo. Että tavallaan sitten niinku jotenkin sieltä jostain henkisyydestä ja muualta niinku piti alkaa kaivaa, että miksi mä pettäisin mun sängyn aamusi? Mm. Miksi mä käyttäytyisin niinku kunnolla? Koska eihän täällä kukaan muukaan käyttäydy, paitsi niinku rangaistuksen pelon takia. Mm. Ihmiset ei tee pahaa sen takia, että ne pelkää, että ne jää kiinni. Ja jos ne kuvittelee, että no nyt ne jää kiinni, niin sitten ne tekee. Niin, koska se tieteellinen materialismi ei ota kantaa tällaisiin asioihin just oikeastaan. Just. Et viisausperinne ottaa niinku nimenomaan sellaisen käytännöllisen henkisen aspektin mukaan tähän, se voisi tuoda tähän nykymaailmaan sellaisen aspektin, olematta kuitenkaan minkäänlainen uskonto, koska yleensähän siis uskonto tuo jonkinlaisen moraalin tai muuta maailmaa tai laki, mutta eihän se ole moraalia, että tosiaan, että pelätään vaan niin kuin rangaistuksia, mutta se, että niin kuin uskonto on tavallaan kuitenkin vaan uskomista, eikö niin? Mutta viisausperinne neuvoo kyseenalaistamaan kuitenkin kaiken. Mm. Siis sen pitää käydä järkeen. Sun pitää oikeasti ymmärtää sitä se on, se viisausperinteen opiskelu. Ymmärryksen syventämistä siitä, miksi sä haluat toimia jollain tavalla ja
ja näin päin pois. Ei vaan sen takia, että koska joku henkinen auktoriteetti jossain sanoo, että teen noin ja teen näin, ja okei, no niin, en ymmärrä miksi, mutta mä vaan uskon ja mä vaan teen sen takia, kun tuolla kerrotaan. No sun pitää oikeasti jotenkin päätyä. Silloin kun ihminen päätyy itse oman ymmärryksen kautta siihen, että mä oikeasti haluan tehdä näin, ja tällä on oikeasti merkitystä, ja tämä oikeasti tuntuu musta hyvälle, kun mä teen näin, niin silloin se on ihan erilaista elämää. Se on niin kuin, koska se on subjektiivinen kokemus kuitenkin tavallaan. Se on subjektiivinen kokemus siitä, että mulla on merkitystä, ja mun elämä ei mene hukkaan. En mä tiedä, mitä se on. Mä vaan tuossa sanoin, että siis Sami Sanksa, että autoriteetit ei ole välttämättä aina niinku oikeassa siinä, että mitä sun kannattaisi sun elämällä tehdä. Onko tämä niinku, mitä sä... On. Vähän niin kuin sä... Mut hetkinen, on. Onko sulle koskaan sanottu, Mikko, tällaista? Ootko kuullut koskaan tällaista? Mutta toi tuntuu vähän niinku vaaralliselta ajatukselta. Niin. Sehän puhutaan niinku itse alkaa miettiä ja päättää, että mitä mä haluan elämällä tehdä. Mutta eikö se olisi niinku helpompaa vaan? mulla tulee tästä monta ajatusta mieleen ja tuosta ideaa, että okei, että kannattaako kaikkia lakeja vaikka niin kuin noudattaa. Ja sit mä aina mietin, koska mulla on niin kuin, asuin 9 vuotta kuitenkin Louisianassa, missä on vahva historia vaikka orjuudesta. Ja sitten mä näin siellä niin kuin henkilökohtaisesti vähän, että mitä se on tuonut tullessaan ja mitä siitä on jäänyt. Ja miten se näyttäytyy vielä tänäkin päivänä niin kuin rasismia jne. Siellä varsinkin. Ja sitten tulee niin kuin mieleen just jotain tarinoita jostain Rosa Parksista, joka on silleen, että nyt mä niin kuin istun täällä bussissa, vaikka ei saisi. Niin, kyllä. Että mitä jos ne olisi vaan noudattanut vaan sitä, että okei, tässä on sulle tuo juoma-allas, juot tosta ja me valkoiset tehdään täällä näin. Että niin kuin siinä tulee helposti just niin kuin käy järkiin toi, että okei, että et ehkä se oli ihan hyvä, että siellä jotkut nousi niinku tämmöistä autoriteettia vastaan ja sanoi, että hei, että meille kuuluu oikeuksia ihan niinku muillekin. Mutta tästä päästään joo. Mielenkiintoisen kysymyksiin ja aiheisiin, että tosi mielenkiintoista. Miten sä sitten näet, niin kun, että jos mennään takaisin vielä tuohon barbaarijuttuun, silleen, että miten Suomessa on, niin kun, ollaanko me niin kuin unohdettu joitain niin kuin viisausperinne ajatuksia vaikka, mitä meidän kannattaisi muistaa uudestaan tai ja mistä se johtuu. Mä nyt tähän takaisin tähän johdattelen tähän sulle. Että kuinka paljon me esimerkiksi sun näkökulmasta tiedetään Suomen historiasta? Että mitä täällä on oikeasti tapahtunut? Ja onko sulla varmaan joku teoria tai käsitys, että mitä on tapahtunut? Joo, siis huippumielenkiintoisia kysymyksiä. Kiva, kun joku kysyy multa näitä, eikä mun tarvi niin paljon yksinään vaan miettiä, että niin. Enköhän tämä on, koska näistä ei pääse kunnolla puhumaan. No nyt pääsee. Mahtavaa. Mä ite siis nautin. Siis tää on niin, mun mielestä just toi ajatus, että mä oon ite niin kuin yhä enemmän ja enemmän ymmärtänyt sitä tärkeyttä tavallaan, että tai nähnyt sen ihan siellä Louisianassa, vaikka kun tutkinut vaikka rasismia ja orjuutta, että mikä oli se paras keino niin kuin tavallaan kouluttaa ne orjat silleen, että ne ei hoksanut edes, että ne on orjia. Niin se oli just, että otetaan kaikki juuret irti. Ja jos et tiedä, mistä sä oot, ja sä et tiedä, mikä sun perhe on, ja sä et tiedä sun kulttuuria, ja sä et tiedä sun viisausperinnettä, ja sä et tiedä, missä sä oot tullut ja kuka sä oot, niin sit se on niinku todella helppo kontrolloida. Jep. Sit sulla ei ole mitään juuria, että kuka sä oot, missä sä oot tullut, minkä takia, mitä sä edustat, mistä sun ajatukset tulee. Vaan sitten huomattiin jossain vaiheessa vaikka Louisiana siellä, että parhaat orjat on niitä, että ne ei edes ymmärrä, että ne on orjia. Että ne on vaan kasvanut siihen systeemiin. Jep. Ja sitten ne on vaan siinä systeemissä ajattelee, että hei, mulla on vapaa tahto. Mutta ehkä täällä kaikki jutut ei mene ihan oikein, mutta en mä tiedä, tämä on kai mun paikka, että mennään tällä. Niin kuin ei kyseenalaista autoriteettia. Että niin kuin, ja ei saa lukea ja ei saa sanoa omaa mielipidettä. Ajattelin, se sensuuri silloin oli sellaista, että niin kuin jos joku vaikka jossain jonkun mustan lapsen perhe näki, että ne opettaa lapsia lukemaan vaikka, niin sitten sekin voi saattaa olla rikollista. Ajattelen, että se oli tuomittu, että sä niin kuin yrität edes opiskella jotain asioita, jotain vaarallisia ideoita vaikka esimerkiksi, mitä ei kannattaisi ymmärtää, etkö se on vaarallista. Jep, niin. Jep. Kyllä. Niin, siis yksinkertaisesti mun mielestä viisausperinne on auktoriteetin kyseenalaistamista myös todella vahvasti. Siis niin kuin, mun mielestä viisausperinteen pointti on siinä, että jos me vaikka peilataan Suomen historiaan, suomalaisten heimojen historiaan, meillä on täällä heimokulttuuri ollut. Ja niin kuin tyyliin kaikkialla muuallakin maailmassa ennen imperialismia. Niin niissä ja suomalaisessakin niin kuin arkeologiassa ja muuta, niin ei näy
selkeitä niin kuin merkkejä sellaisesta isoista tällaisesta niin kuin yhteiskunnallisesta epätasa-arvosta, tai siis sillä tavalla, että siellä ei ole niin kuin jotkut johtajat vahvasti jossain niin kuin muita ylempänä ja sitten kansa jossain pohjalla. Just. Vaan siellä on niin kuin, se näyttäytyy sellaiselta niin kuin tasa-arvoisemmalta siinä mielessä. Just. Ja että tavallaan mitä vahvempi viisaudessa se kansa on, niin tietenkin sitä niin kuin vähemmän tulee kuilua sen tavallaan sen hallitsijaeliitin ja sen kansan välille. Ja niin kuin esimerkiksi se, että no tietenkään koko Suomen kokoinen alue ei ole aiemmin, eikä se ole tietenkään vieläkään täysin asutettu, mutta siis siltä osin, kun Suomen alue on ollut asutettu, mutta siellä on ollut niin kuin monia heimoja, joissa on todennäköisesti, sitähän ei tiedetä varmasti, koska meillä on vaan tietyn verran kirjoitettua historiaa, ja sekin kirjoitettu historia on mitä on. Mutta se, että me voidaan niin kuin päätellä vertailemalla myös muita kulttuureja, että miten niissä on ollut. Että heimojohtaja esimerkiksi on johtaja usein vaan niin kuin kriisiaikana. Just. Eli jos joku vaikka hyökkää, tai sitten tulee joku nälähätä, tulee semmoinen pakkastalvi tai paremminkin joku niin kuin pakkaskesä niin sanotusti. Eli että ei saa ruokaa sillä aivan tavalla. Ja sitten on pakko tehdä yhteisönä jotain isoja ratkaisuja. Just. Ja koota se porukka ja selvitä yksissä tuumin siitä asiasta. Niin sitten tavallaan johtajia tarvitaan. Mutta enemmän se on niin kuin suku tai perhe ja suku ja sukukunta ja niin kuin kylä pohjaisia pieniä yhteisöjä, just, joissa niin kuin vaikka perheessä on oma perheen, esimerkiksi vaikka isä ja äiti johtaa perhettä, sukukuntaa johtaa suvun kanta isä ja kanta äiti, jotka voi olla kuolleita esimerkiksi jo ajat sitten, mutta ne johtaa moraalisesti sitä. Eli esimerkiksi suomalaisessa uskontotutkimuksessa puhutaan aina esi-isien palvonnasta tai esi-äitien palvonnasta. Mä sanoisin, että kyse on kunnioituksesta. Eli siitä, että sulla on se fiilis, että sä haluat olla kunniaksi. Totta kai on, mä uskon, että on uskottu tuon puoleiseen, on uskottu kuolemanjälkeiseen elämään ja tällaiseen. Siitä on paljon merkkejä, mutta tavallaan ei tarvi olla uskonnollinen ajatellakseen, että mä haluan tehdä kunniaa mun esivanhemmille, koska mä kunnioitan sitä, mitä he on tehneet. Niin kuin esimerkiksi auttaneet rakentamaan vaikka tällaisen Suomen tai mitä ikinä, mutta auttaneet rakentamaan minkä tahansa maan. Ja mulle esimerkiksi mä kunnioitan suuresti vaikka Ajurvedan kehittäneitä tietäjiä. Mä näen heidätkin tietyllä tavalla mun esivanhempina, vaikka ne ei olekaan biologisesti ehkä sitä, paitsi jostain todella varhaisesta silloin, kun meillä on, me ollaan Afrikasta tai mistä ikinä ihmiset onkaan lähtenyt. Kaikkihan on niin kuin yhtä. Siinä mielessä voi ajatella, että meillä on kaikilla yhteiset esivanhemmat, jotka on jonkinlaisesta heimokulttuureista ja muuta. Ja ne on niin kuin säilyttäneet elämän meille tänne näin. Mutta kuitenkin tavallaan se, että kun sä kysyt, että niin kuin onko se, mä en muista miten sä sen kysymyksen esitit, mutta mun pointti on se, että kyllä viisausperinne on auktoriteetin kyseenalaistamista. Joo. Mennään vaikka siihen, että nyt meillä on auktoriteettina jonkinlaisia tiedemiehiä ja lääketieteellisiä niin kuin, tutkijoita ja muita, jotka vaikka kehittää tällä hetkellä jotain koronarokotetta. Niin mulla pitää saada olla täys oikeus ja se on mun moraalinen velvollisuus kyseenalaistaa se rokote. Koska, mutta eikö sä itsekäs vähän silloin? Millä tavalla mä oon itsekäs? Mutta jos se on niinku, jos meidän pitää tehdä tää kaikkien niinku hyväksi, ja sä vaan niinku tolle lailla ikävästi kyseenalaistat sitä. Niin, mutta mistä mä tiedän, että se on hyväksi? Mistä mä tiedän, miten se toimii? Siis, jos ajatellaan sitä, että 1000 vuotta mut sitten... Mutta siis kun on nämä auktoriteetit. Niin, kyllä, just se, että selittäkää mulle niinku sillä tavalla, että mä ymmärrän. Todistakaa mulle, että mä oon valmis ottaa tämän rokotteen, jos te voitte oikeasti todistaa mulle. Ei mulle riitä semmoinen jargoni, tieteellinen jargoni tai lääketieteellinen jargoni. Aivan. Siis voihan mäkin selittää sulle vaan, että Mikko, mä näen sun nyt ympärillä hokkuspokkus, transformaatio, aura, shamaani henkeä ja muuta, ja sen takia sun pitää nyt kumartaa mulle. Niin
niin kuin tavallaan sun velvollisuus on kyseenalaistaa se. Että tuo on tuommoista shamanijargonia, mutta se ei käy sulle järkeä. Mun pitää pystyä kommunikoimaan tasa-arvoisesti sun kanssa ja selittää sulle oikeasti. Sun pitää uskoa mua, että siinä on joku oikea pointti, jos sun pitäisi vaikka kumartaa mua. Jos sun pitää ottaa kote, mutta se jargoni, millä sulle myydään se idea, että sun pitää ottaa se rokote, niin se on lääketieteellistä jargonia, mutta ei meillä ole koulutusta siihen. Ei me pystytä edes, ei me osata edes kysyä oikeita kysymyksiä. Niin kuin esimerkiksi mä oon lähiaikoina yrittänyt kyseenalaistaa sen, että jos se on RN-rokote, että mitä se tarkoittaa. Koska jotkut sanoo, että RN liittyy geenien manipuloimiseen. Että mitä jos siitä tulee mutaatioita, kun mä otan RN-rokoteen. Aivan. Mitä jos on keino jollain tavalla geenimanipuloida mua? Siis totta kai niin kuin lääketieteen edustajat tai muut tieteellisesti orientoituneet ja kouluttautuneet voi nauraa, että no onpa typerä kysymys. No totta kai se on siinä mielessä typerä kysymys, kun mulla ei ole koulutusta siihen asiaan. Ei se tarkoita, että ei mulla ole oikeutta kysyä sitä kysymystä. Selitä mulle. Ei se riitä, että joku tulee nauramaan mulle, että no ei koten voi tehdä sitä ja tätä, mistä mä tiedän, mistä sä tiedät. Sä väität, että sä tiedät, että se ei tee mulle mitään pahaa se kote. Mutta miksi mä uskoisin sua? Sen takia, että sä oot auktoriteetti vai? Eli niin. Niin ei, mutta sä näytät nyt, että sua vaivaa ja hermostuttaa tai täällä nyt niinku, mutta siis eiks niinku geenimutaatio voi olla ihan hyvä juttu, eiks geenimanipulaatio ruokaa tehdä ja eiks sillä nähdä, että sillä niinku Intiassa nälähätään, autetaan ja että eiks meidän pitäis vaan niinku nyt hyvällä fiiliksellä mennä eteenpäin yhdessä, et niinku, mutta eiks se ole niinku silleen vähän, että sitä perustellaan vähän, että niinku, että sä oot nyt vähän niin kuin laitat jarruja tähän ja että kuitenkin kaikki lehdet ja media sanoo, että me tarvitaan tää ja nyt meidän pitäisi, niin jos näin iso osa mediasta sanoo, että me tarvitaan tätä ja auktoriteetit sanoo ja tieteelliset tutkijat monet sanoo ja lääkärit sanoo, että me tarvitaan tää, niin eikö se niin kuin riitä sulle? Niin, nämä on niin kuin huipput tärkeitä kysymyksiä, koska miten sä niin kuin yksilön tasolla vaan voit niin kuin tälleen kyseenalaistaa, että tavallaan, tiedätkö mitä mä tarkoitan? Niin, että, no siis mä oon sitä mieltä, että kaikkien pitää kyseenalaistaa, ja siis jokaisen pitää kyseenalaistaa. Mutta hetkinen, sitähän meidän pitää alkaa kyseenalaistaa vaikka mitä. Niinhän meidän pitääkin, nimenomaan. Mutta siis hetkinen, sitähän mä joudun kyseenalaistaa mediaa, ja sitähän mä joudun kyseenalaistaa. Ei siis tämähän on niinku ihan, että mulla on työ, ja mä haluan tehdä vaan omaa juttua ja tanssia tuolla, että sitähän mä joudun tekemään niinku omaa ajattelua ja se olisi niinku työtä ja sitten mitä jos paljastuukin, että maailma ei olekaan niin kuin se näyttäytyy, niin siitä tulisi huono fiilis. Niin kun sulla on nyt niin hyvä fiilis, niin miksi sä hakeutuisit kohti jotain vaaraa, että sä menetät sun hyvän fiilisen? Mitä on niin kuin, niin siis palatakseni tähän barbaari niin kuin juttuun, että niin. Että siellä oli meillä tästä batteria, mutta ei se haittaa, tästä batteri loppu, mutta mutta tämä menee kyllä. Okay. Me voidaan mennä ilman tätä. Okei, okay, okei. Okay. Kyllä me luotetaan tuohon. No niin. Siinä on sitten, että sitten mennään tuohon niinku barbari-esimerkkiin mun mielestä, että et siellä, siinä oli tuossa Netflixin leffassa, oli just se, niinku, että miten se sitten se, mä vähän, no ehkä, pitäisikö mun paljastaa tätä? No paljastetaan nyt vähän. Spoilaa nyt vähän. Spoilataan vähän sitä storya, siis, mikä oli mielenkiintoista, että sitten se poika, jolla oli kuitenkin ne vahvat juuret siihen niinku, germaanisen niihin heimojuttuihin, niin se teki todella mielenkiintoisen tempun. Tämä on nyt spoiler alert, että jos haluat katsoa sen, niin tästä tulee nyt spoiler alert. Niin sitten mitä se teki oli, että se niin kuin näytti, mitä tapahtuu, jos sä uskot vaan auktoriteettiin. Eli se teki silleen, niin kuin, että se niin kuin huijasi sen, niin kuin sitä roomalaista isää, joka oli sen tavallaan Roomassa kasvattanut, ja sanoi, että hei, mennään nyt ja tehdään näin, että näytetään noille heimoille ja mennään yhtä tämmöistä metsätietä. Ja se oli tehnyt semmoisen niin kuin jutun, että ennen sitä se oli käynyt niin kuin, ja kun se oli saanut myös semmoisen, niin kuin, se oli käynyt vielä sanomassa, että, tai se roomalainen isä oli sanonut sille kaverille, että hei, nyt me tarvitaan taas nyt tässä vaiheessa kaikkien uuteen näiden reikkien niin kuin lapset, ja käy hakemassa ne. Sitten se oli miettinyt sille, että mitä hän nyt tekee. Niin kuin. Ja sitten se oli tehnyt sille, että hän oli mennyt sinne
ja mennyt niinku näitten muiden tota, roomalaisten soturien kanssa sinne ja näytti niinku niille, että hei, nyt annat sun lapsen. Ja sitten niillä ei mahtanut mitään ne reikit tavallaan. Et ne joutui saamaan, ne otti ne pojat ja vei, mutta sitten se veikin ne lapset niinku turvaan. Mm-hmm. Mutta ei kertonut niille reikeille sitä. Ja sanoi sitten sellaiselle roomalaiselle isälle, että hetkinen, että joo, nyt kävi näin, että joku oli kapinallinen eikä antanutkaan sitä lasta. Että nyt me tarvitaan niinku käydä tuhoa näitä tota heimoja. Aha. Siis vähän niinku huijasi sitä sen roomalaista isää. Joo. Ja sitten se meni takaisin niille reikeille ja sanoi, että kato nyt miten käy, jos sä uskot vaan ja ajattelet, että kaikki tulee olemaan hyvin. Jos me tehdään ja jatketaan tällä samalla mallilla, eikä nousta nyt tätä juttua vastaan. Joo. Mitä sä teit, kun mä tulin hakemaan sun pojaa? Ja mitä sä luulet, että jatkossa tulee tapahtua? Niin sit ne kaikki reikit sai yhteen, koska niitä heimoja oli niinku vaikea yhdistää. Kun kaikilla oli omat vahvat liiderit ja ei ne halunnut niinku. Kaikki oli ihan hyvin silleen. Kaikki meni vielä ihan ok. Et ei tarvinnut niinku nousta kapinaan tai jotain. Että hyvä fiilis, vähän joutuu maksamaan veroja, silloin täällä on jotain vuohia Roomalle ja jotain orjaa, jos ei ollut tarpeeksi veroja. Mutta kaikki oli ihan hyvä fiilis vielä, että ei tarvitse. Niin sitten se sai ne kaikki heimopäälliköt yhteen ja katsoi, että nyt tässä vaiheessa, itse asiassa mä vein ne pojat, teidän pojat, turvaan, mutta nyt teidän täytyy uskoa mua, että mitä tässä tulee tapahtua loppujen lopuksi. Jos ei me nyt nousta tätä Rooman niin kuin koneistoa vastaan. Ja toi oli niinku toi pointti siinä, että se oli kuitenkin sitten niinku löysi omat juurensa sieltä, niinku omat viisausperinteensä tavallaan. Että hei, että kyllä tämä on niinku, siinä oli niinku semmoisia pari, en mene niin tarkkaan siihen kohtaukseen, mutta toi oli niinku mielenkiintoinen jotenkin että miten se oli näytetty tuossa. No siis mulla tulee tuosta mieleen se, että miten mä itse näen, miten esimerkiksi Eurooppa on kehittynyt siihen tavallaan tilanteeseen, jossa me nyt ollaan. Että esimerkiksi Euroopan unionissa niin suomalais-ukrilaisia kansoja edustaa niin kuin Suomi, Viro ja Unkari. Just. Ja kaikki muut on näitä, esimerkiksi puhuu indo-eurooppalaisia kieliä ja sun muuta. Ja me ollaan niin kuin geneettisestikin erilaisia ja muuta. Aivan. Vaikka mä oon sitä mieltä, että kaikki ihmiset on yhtä. Sitä mä en niin kuin aja, että me ollaan jotenkin geneettisesti parempia tai muuta, vaan mä ajan monimuotoisuutta. Ei, mä ajan monimuotoisuutta. Joo, totta kai. Siis meidän pitää säilyttää. Mehän ollaan, kato, pienistä heimoista koostunut tällainen niin kuin porukka, joka ei kääntynyt heti siihen kristiuskoon esimerkiksi. Me pidettiin, niin kuin me haluttiin, meillä oli hyvä oma uskonto, tai hyvä oma maailmankuva, hyvät omat arvot, oma elämäntapa ja muuta. Me taisteltiin vaikka kuinka kauan vastaan. Me ei haluta, kun se iso Rooma tulee sieltä ympäriltä ja vyöryy ja sanoo, että teidän pitää olla tällaisia näin. Teidän pitää hylätä teidän vanhat tavat ja kaikki, ja teidän pitää ottaa tämä meidän uusi uskonto, ja teidän pitää ottaa meidän hallinta tänne. Ja tavallaan, no, meidän oli kehityttävä, mä oon sitä mieltä. Siis muutama oltaisi jääty tavallaan, niin kuin, no tämä olisi vallotettu tämä alue, ja niin kuin suomalais-ukrilaisuus olisi kadonnut täältä. Ja tavallaan se jo melkein on kadonnut. Mutta nyt meillä pitäisi olla sellaisia johtajia mun mielestä, jotka oikeasti muistaa, ketä me alun perin ollaan. Siis meidän pitäisi nyt edustaa esimerkiksi Euroopan unionissa, niin kuin me ei voida olla lakisääteisesti esimerkiksi alkuperäiskansaa. Saamelaisethan on. Me ei voida olla sitä. Mutta me voidaan kuitenkin löytää meidän oma identiteetti, niin kuin Suomen kansana tai Itämeren suomalaisina. Meidän pitäisi nähdä esimerkiksi virolaiset niin kuin olevan meidän veljiä ja siskoja. Ja niin kuin meidän pitäisi nähdä, että meidän kieli on kuolemassa maailmasta. Ja meidän pitäisi ymmärtää, että me ei voida myyä meidän pohjavesiä. Meidän pitäisi puolustaa niitä. Meidän pitäisi puolustaa meidän ikimetsiä. Meillä on tyyli joku 3% ikimetsiä jäljellä. 97% on talousmetsiä. Meidän pitäisi muistaa, millainen elämäntapa meillä oli. Me ollaan kalastajia, metsästäjiä, marjastajia, sienestäjiä. Me ollaan tietäjiä, me ollaan käsityöläisiä. Meillä on oma runokulttuuri. Meillä on vaikka mitään uskomatonta, hienoa, niin kuin, mikä me ollaan tavallaan korvattu
länsimaisella ostoskeskuskulttuurilla. Mm. Eikö niin? Mm. Me ollaan vaan menossa samanlaiseksi huonosti englantia sönköttäviksi niin kuin pelleiksi niiden kaikkien muuten joukossa, joukkoon, joille se on niin kuin, koska niillä on ne indoeurooppalaisen kielen juuret jo lapsuudesta asti, niille se on helppoa. Mm. Me ollaan suomalais-ukrilaisia. Mm. Meillä on oma kieli. Mä ainakin koen tosi vaikeaksi puhua englantia. En vaan sen takia, että mä jotenkin huono. Mä oon ihan ok, hyvä englannissa. Mm. Mutta mä haluan säilyttää mun kielen. Mm. Mm. Enkä mä haluan viedä tietenkään keltään multakaan pois mitään, mitä heillä on. Koska mun mielestä kulttuurin monimuotoisuus, mä haluan toistaa tätä vaan. Että esimerkiksi UNESCO ymmärtää tämän ongelman. Mm. UNESCO yrittää suojella maailman katoavia kulttuuriperinteitä. Eli elävää kulttuuriperintöä. Mm. Ja esimerkiksi runolaulusta ja saunomisesta ja muista joistain tällaisista, niin niitä pyritään tällä hetkellä saada sinne UNESCOn suojelun alaiseksi, okay, koska ne on niin ainutlaatuisia juttuja. Aivan. Mutta me ollaan unohtamassa ja hylkäämässä nämä asiat. Mm. Ja niin kuin, niin tästä päästään niin kuin tavallaan siihen, että itse asiassa joo, mä yritän muistella mitä kaikkea hyvää sä äsken heitit, mutta sä heitit esimerkiksi siitä, että pitääkö sitä auktoriteettia kyseenalaistaa. Mm. Niin joo. Tavallaan siihen vielä se, että esimerkiksi tuon joogaperinteen näkökulmasta, niin maailmassa on menneillään mahdollista, tässä on vähän erilaisia koulukuntia, pimeyden aikakausi tai hämmennyksen aikakausi, okay, joka kestää siis tyyliin 2000 vuotta. Mm. Ja tämä on niin kuin 26 000 vuotinen sykli, mistä ne puhuu. 26 000 vuotinen sykli. Siis se on se iso vuosi, kun tämä pregressio, eli maapallon akselin vaappuminen, kestää 25 800 vuotta. Mm. Ja nyt me eletään hämmennyksen aikakautta. Ja se hämmennyksen aikakauden merkit on kuvattu joogateksteissä. Esimerkiksi Ayurveda, yksi yli 2000 vuotta vanha klassikkoteksti, kuvailee myös näitä epidemioita. Okay. Ja se kuvailee sitä, miten luonto menee epätasapainoon, miten ilma saastuu, vesi saastuu, maa saastuu, biodiversiteetti kärsii, johtajat menettää moraalinsa, niistä tulee epäluotettavia. Niin kuin henkisyys romahtaa ja rappeutuu materialismin tasolla. Onneksi me ei olla vielä siellä. Niin. Mutta tämä on mun mielestä niinku todella mielenkiintoinen kysymys, että ollaanko me oikeasti nyt elämässä tämmöistä sykliä. Niin, ja ollaanko me pohjalla siinä syklissä. Mm. Koska mehän ajatellaan, että me ollaan huipulla. Mm. Mutta mitä jos me ollaan pohjalla? Mm. Ja niinku, jos katsotaan niitä vanhoja niinku tekstejä, missä kuvaillaan hämmennyksen aikakautta, niin todella monet merkit, mitä nyt maailmassa on, niin on kuvattu niissä teksteissä. Mm. Ja tämä velvoittaa meidät kyseenalaistamaan, mutta se velvoittaa kyseenalaistamaan kaiken. Mm. Se velvoittaa kyseenalaistamaan sen valtamedian, sen auktoriteetin. Se velvoittaa kuitenkin kyseenalaistamaan myös kaikki vaihtoehtoajatukset. Mm. Se velvoittaa kyseenalaistamaan kaiken. Mm. Ja niin, tämä on mun mielestä niin kuin, tämä on mun mielestä sitä viisautta, mitä mä haluan jollain tavalla tuoda tähän aikaan. Se, että mä kyseenalaistan kotteen, ei kumpua siitä, että mä oon kattonut QAnonia, koska mä en oo kattonut QAnonia. mä en pysty sanomaan se mitään niin QAnonia. Se on helpompi sitten niinku poissulkea, mitä sä muuta sanot, jos sut vois vaan laittaa siihen niin, QAnonia. Niin. Mutta sä kuitenkin joogaat. Niin. Eikö se ole vähän sama? Niin. Se kuitenkin, sä oot saanut muiden joogien kautta, joogailijoiden kautta tätä kuitenkin, niin sille, ne on miekkaasti vaan vienyt sun mieleen. Sille, että sä et edes hoksaa, niin, että sä oot nyt tässä QAnon porukassa. Niin. Onko se olla mahdollista? Mediakriittisyyshän on nykypäivänä sitä, että sä kyseenalaistat kaikki muut paitsi valtamedian. Silloin me luullaan olevamme mediakriittisiä. Aivan. Että sä katsot, että okei, onko tää Yle? Check ei. Onko tämä MTV3? Check ei. Onko tämä MTV4? Check ei. Tai jotain muuta. Niin, nyt voi kysyä vastaan. Niin, koska nyt se on vaihtoehtomediaa. Niin nyt se pitää, joo, ei, se, joo, se ei ole totta. Se on, joo, totta. Eli niin toi on hyvä pointti, eli että se tuot tuonne. Eli oot sanomassa, että Yleen voi siis luottaa ja MTV. Siis niin. Sen pointin toi tuossa.
Niin, mun pointti on se, joo, mun pointti on se, että kaikki pitää kyseenalaistaa, mutta niissä voi olla, siis mä en väitä, että mikään valehtelee 100%. Kyllä, kyllä. Mä en väitä, että Yle on pelkkää valetta, totta mä en väitä, että MTV3 on pelkkää aivan valetta, mutta se oli hyvä, minkä sä sanoit muun muassa tuossa alussa, että meillä pitää olla aina vertailukohta. Eli siis niin kuin nyt meillä on tämä kulttuuri, mikä joo meillä täällä on, ja meillä on, meillä on niin kuin jotain taustaolettamuksia. Mutta miten me voidaan tulla tietoiseksi meidän taustaoletuksista? Niin, koska sä puhuit siitä, että tota noin, niin kun meidät pistetään kouluun, niin meille annetaan vaihtoehto, että susta voi tulla hitsari tai muurari tai futari tai jotain. Vapaa tahto, sä voit mennä ja toteuttaa itseäsi just silleen, kun sä haluat. Kyllä. Ja me voidaan kuvitella, että meillä on kaikki mahdollisuudet olemassa. Mutta sitten esimerkiksi, kun me lähdetään vaikka matkustamaan, ihmiset matkustaa ja tutustuu muihin kulttuureihin, ja ne oppii näkemään, että meidän kulttuuri perustuu tällaiselle ja tällaiselle taustaoletuksille. Eikö vaan? Näin, kyllä. Sitten sä huomaat, ai perhana, tämä juttu tehdäänkin tuolla näin, ja tämä homma voikin toimia tämmöisellä ja tämmöiselläkin niin, tavalla. Mitä sä et ole koskaan ennen kyseenalaistanut, jep, ja sitten sä huomaat kyseenalaistaa, niin kuinka monta tuommoisia oletuksia meillä on, mitä me ei ole kenties edes ei tiedosteta, että meidän tulisi kyseenalaistaa. Niin. Meidän tulee kyseenalaistaa kaikki. No, ja se, että perehtyy esimerkiksi viisausperinteeseen. Eli jonkinlaiseen maailmankuvaan, joka on ollut olemassa monta tuhatta vuotta, johon on kumuloitunut, kerääntynyt, kasaantunut kaikkien niiden satojen, tuhansien, miljoonien ihmisten viisautta, jotka on halunnut pelastaa niiden omat lapset nälää hädältä, niin kuin surkealta elämältä ja vaikka miltä. Ne on kehittänyt viisautta, siirtäneet sitä lapsilleen, jotka on tehneet sitä sukupolvelta toiselle. Ja sitten kun näitä on vielä jotain elossa, siis ne on pääasiassa länsimaistumisen seurauksena kuolleet. Siksi mä puhun tästä kulttuurien monimuotoisuudesta. Koska ne on tuhoutunut melkein kaikki. Joten nyt kun me pystytään opiskelemaan esimerkiksi ajurvedaa tai joogaa tai jotain vastaavaa, me voidaan nähdä, että tällainen maailmankuva, joka neuvoo kyseenalaistamaan vaikkapa kaiken, ja joka sanoo vaikka, että sun ihmisen elämässä on 4 päämäärää, dharma, artha, kama ja moksha. Mä en nyt jaksa avata mitään ne tarkalleen ottaen, mutta esimerkiksi, että sun pitää noudattaa sun omaa kutsumusta. Just. Esimerkiksi. Tai että sun pitää suhtautua, sun kannattaa opiskella materiaan ja niin kuin tunteisiin ja intohimoon ja tällainen niin kuin suhtautumista about tällaisissa ja tällaisissa puitteissa, koska sä voit oppia niistä jotain. Ja sitten sä voit huomata, että eihän meidän kulttuurissa puhuta tällaisista asioista esimerkiksi yhtään mitään. Miten mä voin ikinä tämän yhden kulttuurin sisällä oppia kyseenalaistamaan näitä asioita, jos mulla ei ole mitään vertailukohtaa? Ja niin kuin mun näkökulma on se, että jotta me voidaan kyseenalaistaa aidosti esimerkiksi ne taustaoletukset, mitä meillä saattaa olla vaikka valtamediassa tai missä ikinä, tieteessä, fysiikassa tai missä tahansa, lääketieteessä vaikkapa, niin pitäähän meillä olla joku vertailukohta. Ja esimerkiksi vaikka itse olen tutkinut jo VTC-iskusta asti kaikenlaista erilaista tietoa, niin se, että mä tutkin jotain, ei tarkoita, että mä uskon sitten siihen. Ei se tarkoita, että mä hyppään tästä niin kuin maailmankuvasta tai kategoriasta tai jostain niin kuin tähän toiseen. Aivan. Vaan se tarkoittaa sitä, että täällä kerrotaan näin, ja mä itse uskon, että täällä on osatotuus ja täällä on osatotuus. Mutta jos edes osa tästä asiasta on vaikka totta, tai jos se edes saa vähän mut kyseenalaistamaan tätä asiaa, niin totta kai se on rikkautta mulle, koska niin, sitten... Mutta sit se tarkoittaa sitä, että sä oot niinku sananvapauden puolella, ja eikö se ole niinku vaarallista tänä aikana? Niin, siis mä en tiedä, mikä voisi olla vaarallisempaa kuin se, että ihmiset ei oikeasti, niinku, tiedätkö, meidän pitää ravistella niinku toisiamme hereille. Että mitä sä touhuat? Miksi sä uskot tohon juttuun? Miksi et sä osaa kyseenalaistaa tätä juttua? Meidän pitää jos joku haluaa päättää mun niin puolesta sä sanot, asioita. Niin Facebookin fact-checkeritkin meidän pitäisi kyseenalaistaa. Siis tarkoitatko sä sitä? Mä tarkoitan sitä. Jopa Facebookin fact-checkerit. Onko se nyt ihan tosissaan? Niin, siis mieti, joku tuolla päättää sun puolesta sellaisista asioista, jotka on jo niin niinku äärimmäisiin mennyttä niinku jotain jargonia, eri tieteenaloja. Niinku oli kyse energiasta tai lääketieteestä tai ravitsemuksesta tai mistä tahansa politiikasta tai muusta, niin taloudesta. Rahatalousjärjestelmä. Se on sellaista jargonia, että meistä ei niinku kukaan ymmärrä siitä hevon
mitään. Niin. Ja meidän ei pitäisi edes kyseenalaistaa sitä. Mm. Vaan niin kuin, että eikö sä oot tyhmä, sulla, sä et ole saanut koulutusta tuohon. Miten sä voit kysyä noin tyhmiä kysymyksiä? Aivan. No mä oon valmis kysymään tyhmiäkin kysymyksiä. Ei, tosta tulee mielenkiintoista se, että mä olin avioliitto- ja perheterapeutin maisterin tutkinnon tein siis Jenkeissä, mikä oli niin kuin yksi siinä aikaa mun käsittääkseni niin kuin arvostetuin maisterin tutkinto. Mutta sitten mulla oli niin kuin jo semmoisia ikäviä ennakkoymmärryksiä, oletuksia, uskomusmalleja, vaikka niin kuin John Grayn työstä ja ihmissuhteista, mitä olin niin kuin vaihtoehtoisesti tutkinut jo paljon. Se oli niin kuin ikävää niille, mutta se oli ikävää niille opettajille, kun mä aloin sitten kyseenalaistaa, että miten tämä teoria nyt oikein käytännössä toimii, että mä en ymmärrä tätä. No, muuttaako siis, sun pitäisi nyt opiskella vaan paremmin tai jenne, mutta sitten kuitenkin, kun piti tehdä anonyymi testi sitten kaiken jälkeen, niin ikäväkseen niiden opettajan näkökulmasta mä sain niin kuin toiseksi parhaan tai parhaan niin kuin niin kuin numero siitä, sitten kun mä kuitenkin tein ne testit, mutta siltikin mä en itse koin, että mä en ymmärtänyt monista niistä teoriasta, että miten ne käytännössä oikein toimii, koska ne oli vaan niin kuin kirjoitettu niin teoreettisella semmoisella tasolla, että mä en oikeasti niin kuin ymmärtänyt välillä, että miten tämä käytännössä nyt niin kuin näyttäytyy meidän elämässä, niin kuin jos meidän pitäisi tutkia jotain niin kuin avioliitto- tai perheterapeutin näkökulmasta jotain niin kuin ihmissuhdeongelmaa. Ja teoriittisella tasolla tämä on, mutta mä en oikein saanut. Sitten se oli niin kuin ikävää, kun mä kyseenalaistin niitä niille opettajille välillä. Että kun mä nekin vaan hermostu välillä. Että, ja sitten mä ajattelin, että no kai mä oon vaan tyhmä. Että mutta kato, mutta nyt sä tiedät itse. Niin kuin mitä muuta tieto voi olla, kuin että sä yksilönä itse tiedät. Eihän se auta ikinä sua, että sun joku opettaja tietää. Ja, että sä vaan uskot sun opettaja, koska sun opettaja tietää. Ja sä vaan toistat, mitä sun opettaja sanoo. Siis mun määritelmä tiedolle on vaan se, että sun pitää itse tietää. Kun sä itse tiedät, niin sä oikeasti tiedät. Muuta sä uskot. Eikö niin? Se on tiedon ja uskon ero. Siis meillä voi olla informaatiota. Mutta onko se, milloin se muuttuu tiedoksi? Mun mielestä esimerkiksi viisaus tarkoittaa sitä, että sä käytännössä osaat soveltaa jotain tietoa. Niin. Ja se voi näyttäytyä yksinkertaisena, mutta se ei tarkoita sitä, etteikö siinä olisi niin kuin paljon viisautta takana. Vai niin, kyllä. Ja se, että sä oot saanut sun opettajilta hyviä teorioita, mutta koska ne on subjektiivisia sen niin kuin teorian tai tiedon kokonaisuuden niin kuin siirtäjiä ja esittäjiä, niin ei ne osaa ottaa välttämättä, vaikka se olisi totta kaikki, mitä niillä on, niin ei ne osaa välttämättä esittää sitä just sulle, sillä tavalla, että sähän vaan suoraan omaksut sen ja ymmärrät sen ja saat sen käytäntöön. Sun pitää kyseenalaistaa, sun pitää ravistella, sun pitää pyöritellä sitä pakettia. Ja että miten tää tästä, entä mitä jos näin ja miten tää näin ja näin ja näin. Ja sitten sä loppujen lopuksi hitaasti sä sulatat ja prosessoit. Eli sun älyn tuli sulattaa, prosessoi ja kokkaa siitä sulle maailmankuvaa, joka toimii. Ja sä voit olla eri mieltä kuin sun opettajat. Mutta silti sä voit hyödyntää sitä samaa teoriaa ja päästä vaikka parempiin lopputuloksiin kuin he. Samalla lailla esimerkiksi Ayurveda on yksi tällainen filosofia, josta on niin monta eri tulkintaa kuin on sen harjoittajia. Just. Totta kai se on samalla lailla myös länsimaisen tradition kanssa, länsimaisen maailmankuvan kanssa. Just. Meillä on jokaisella oma tulkinta siitä ja erilaisista palasistahan se meidän maailmankuva koostuu. Mutta se, että jos sinä ja minä aletaan nyt opiskelemaan ayurvedaa tai me aletaan opiskelemaan jotain tällaista parisuhdeteoriaa esimerkiksi, niin se teoria voi olla sama, mitä me opiskellaan ja tutkitaan. Mutta sä tuut siihen niinku kello 3 ovesta ja mä tuun päinvastaisesta kello 9 ovesta ja sä käytät sitä filosofiaa vaikka ihan eri tavalla sun kurssilla. Mä käytän täysin eri tavalla, mutta silti me voidaan saada yhtä hyviä lopputuloksia aikaiseksi. Ja sitten taas joku ihminen, vaikka näin ayurveda-konsulttina esimerkiksi, niin on ihmisiä, joita mä voin auttaa. Ja on ihmisiä, joita mä en voi auttaa. Sitten joku menee vaikka Ossin vastaanotolle, koska Ossi tulee asiaan eri näkökulmasta. Ja Ossi tulee jakso Ossilta kanssa. Ah, mahtavaa. No, joo, Ossi on aivan huikea. Ja se, että siis Ossi tuntee ayurvedan paljon paremmin kuin minä, mutta se ei tarkoita sitä, että Ossi on järjestelmällisesti joka ikisen asiakkaan kanssa parempi. Koska jonkun toisen asiakkaan kohdalla se mun tapa nähdä, mun ainutlaatuinen tapa nähdä toimii. Koska se on mun tietoa. Koska se ei ole mulle vaan teoria, vaan se on tietoa. Joten mä kerron, että okei, Ossi neuvoi sua syömään noin ja näin, mutta mitä jos sä koetatkin näin ja näin, niin sekin voi toimia ja se kyllä, voi toimia. Kyllä, just näin, todellakin. Muuta se on vaan uskoa. Just näin. Muuta se on vaan pelkkää niin kuin toistoa sille, mitä joku muu on kertonut. Kyllä,
Ja meidän pitää pystyä olemaan eri mieltä. Mm. Ja meidän pitää pystyä näkemään, että erilaiset mielipiteet voi yhtä aikaa olla käytännössä silti toimivia. Joo. En mä tiedä, mitä sä ajattelet tällaista. No ei, tästä tulee niinku hyvä, hyvä ajatus. Mä heitän tämmöisen ajatuksen sulle. Elikkä nyt mä ymmärrän, mieti tätä tarkkaan, nyt mä ymmärrän, miksi kun mä menin Louisianassa saunaan, niin siellä saunassa oli käytetty eri approach. Niin sä väität, että se oli vaan niin kuin, se oli vaan niin kuin uudenlainen tulkinta siitä, minkälainen saunan pitäisi olla. Eli siellä ei saanut heittää löylyä, ja se oli ihan hemmetin kuuma ja kuiva. Ja siellä ei saanut juoda, ja siellä sai olla vaan 10 minuuttia, jotta ei niin kuin läkähdy sinne. Mm. Ne oli ne ohjeet. Okay. Tuli vaan tollainen hauska niin kuin mielikuva siitä, että okei, että niin kuin, näetkö sä, että toi on niin kuin vaan erilainen, todella hyvä, ja voi olla silti hyvä tulkinta tosta, että miten sauna... saunaa kannattaisi niin kuin tehdä. Vai onko olemassa sitten kuitenkin on vain parempi oikea sauna? Se on suomalainen sauna. Ja oikea tapa tehdä se, että niin. Sitten täällä savu ja sitten kunnon löylyt niin, ja niin, märät niin, ja niin. Että sä oot sitä mieltä, että toi Louisiana sauna oli todella hyvä. No mä en oo käynyt siellä, mutta mitä mieltä sä olit? Toimiko se mun sulle? Mun mielestä se ei ollut kyllä hyvä. No niin. Se oli silloin väärä. Niin. Niin, mutta siis samalla lailla niin kuin tosiaan, jos ajatellaan vaikka tätä niin kuin kiinalaista lääketiedettä ja ajurveedista lääketiedettä, niin molemmissa on 5 elementtiä, johon se maailmankuva perustuu. Sairaudet ja ruokavaliot ja kaikki hahmotetaan niiden kautta. Mutta ne on erilaisia. Joo. Kiinalaisessa lääketieteessä on esimerkiksi metalli ja puu, mitkä puuttuu ajurvedasta. Mm. Joten kun ne alkaa hoitamaan jotain sairautta, niin ne lähestyy vähän eri tavalla sitä. Mutta silti kumpikin voi tehdä saman lopputuloksen. Mm. Mutta esimerkiksi tällainen niin kuin joku kysymys vaikkapa, niin ei mulla ole mitään tietoa siitä. Mm. Mulla on mitään tietoa siitä. Siis mulla on informaatiota, mutta ei mulla ole tietoa siitä. Mm. Voihan mä lukea vaikka minkälaista informaatiota, vaikka kuinka monista eri asioista, mutta mitä mä oikeasti tiedän. Mm. Ja se, mitä viisausperinne on, on sitä, että sä opit kyseenalaistamaan kaiken sen, mikä on vaan informaatiota, koska sä haluat rakentaa henkilökohtaista tietoa ja sä haluat rakentaa henkilökohtaista viisautta ja sä oot valmis luopumaan tai luomaan tietynlaisen etäisyyden tai sellaisen keveän suhtautumisen niihin asioihin, joita me ei oikeasti tiedetä. Mm. Eikö niin? Kyllä. Ei mun tarvi väitellä kenenkään kanssa jostain tähtitieteestä. Mm. Koska ei mun vaan tarvi. Mutta jos joku haluaa tehdä jonkun avaruusraketin, jolla ne aikoo lentää sinne tähtiin, niin ne joutuu oikeasti vääntää kättä siitä, että miten se juttu on. Että onko se nyt 100 valovuoden päässä vai 1000 valovuoden päässä. Silloin vähän polttoainesäiliön kanssa niin kuin jotain merkitystä, että just. Minkä kokoinen raketti tästä tehdään. Mutta viisausperinne on niin kuin hyvä keino mun mielestä löytää tietynlainen maalaisjärki, joka toimii tässä ajassa, tässä kulttuurikontekstissa ja auttaa meitä kyseenalaistamaan sen tiedon, joka kuuluu kyseenalaistaan. Ja niin kuin, ehkä mä oon itse sitä mieltä, että tulevaisuus on niin kuin optimaalisessa tapauksessa fuusio tätä tällaista tieteellistä, teknologista maailmaa, mutta sen kuuluu myös sisältää joo tällainen niin kuin traditionaalinen tapa, johon kuuluu esimerkiksi kaikki luonnonlääkintä. Just. Me vedettiin äsken kaakauta ja kordisepsia. Ja hyvä fiilis. Niin, ihan mahtava fiilis. Ja niin kuin mulla pitää saada olla oikeus kertoa, mikä mun fiilis on, kun mä vedän sun kanssa kaakauta. Ei se voi olla niin kuin, että joku rajoittaa meidän sananvapautta vaikkapa, koska tässä ei nyt ollut mitään tieteellistä tutkimusta, jossa meidän verestä katsottiin jotain parametreja. Mulla tulee toinen mieleen, että jos tästä pitäisi niin kuin suomeksi miettiä tämmöinen, niin kuin, että mitä tämä tarkoittaisi. Että jos tulisikin vaan joku sanoa, että savusaunat on nyt kielletty ja saunaa ei saa mennä. Että me voidaan vaan nyt lämmittää tämmöisellä ja puusaunaa ei saisi mennä ja nyt pitää tehdä vaan tällä lailla, kun toi on vaarallista ja tossa ei ole mitään järkeä. Ja, niin miten me oikeasti niin kuin mietittäisiin, että onhan niin kuin savusauna ihan niin kuin yksi huikeimmista elämän niin kuin kokemuksista. Niin. Ja sitten jos mietittäisikin vaan, että et ei siinä ole mitään pohjaa ja ei siinä ole mitään hyvää. Ja säkin oot tutkinut tätä niin kuin, koko sanastoa, niin kuin, että löyly ja mitä se tarkoittaa ja missä se tulee. Ja onko siinä kenties jotain niin kuin, viisauksia ja onko siinä joku ollut funktio ja merkitys ja onko siinä ollut jotain arvokasta vaikka meidän saunoissa, mitä me ollaan niin kuin,
ymmärretty ja voidaan ymmärtää nykyään paremmin ja perspektiivi. Vai onko se vaan silleen, että ei noita, että se on vähän vanha-aikaista, että miksi me niitä enää käytetään? Niin, siis no, jos nyt mennään tavallaan siihen suomen kielen kysymykseen, niin mä oon sitä mieltä itse niin kuin omien tutkimieni perusteella, että siis meidän kulttuuri on ollut ennen siis henkisempi. Okay. Ja varmasti kaikki kulttuurit on ollut ennen henkisempiä. Eli nyt tullaan tavallaan siihen ajatukseen, että ennen ihmisillä oli tällainen tavallaan henkisempi maailmankuva, joka on nyt romahtanut materialismin tasolle. Just. Näin vertauskuvallisesti. Joo. Ja se tarkoittaa sitä, että no jos me ajatellaan vaikka tätä joogaperinnettä, niin sanskriitin kieli on tavallaan täysin keinotekoinen henkisen tieteen kieli, joka on kehitetty sitä varten, että voi olla henkinen tiede. Mm. Ja se ei ole puhekieli, just, jolloin se, niin kuin, se säilöö sen henkisen viisauden tietyssä mielessä se kieli. Mm. Se ei romaha materialismin tasolle, se sanojen merkitys. Aivan. Ja nyt jos me verrataan tätä, niin kuin, tätä mun väittämää, että suomen kielen ja suomalaisen, muinaissuomalaisen maailmankuvaa olemus oli niin kuin henkisempi ja tavallaan moraalisempi ja filosofisempi kuin nykypäivänä. Ja otetaan vaikka se löyly, koska nykyään se tarkoittaa vaan sitä, että kun sä heität vettä kiukaalle, niin sieltä tulee vesihöyryä ja se on löyly. Joo. Mutta ennen löyly tarkoitti ihmisen henkeä ja elinvoimaa. Wow. Eli sillä oli kaksi merkitystä, se skaalautui. Okei. Eli asiat skaalautuu, koska jos ne on toimivia periaatteita, niin sä voit nähdä tämän filosofian, tämän ykseysfilosofian näkökulmasta, sä voit nähdä sen saman periaatteen toimivan niin isossa ja pienessä ja sun muuta. Just. Joten sä voit nähdä löylyn tässä kasvissa ja sä voit nähdä löylyn tuossa kasvissa, muurahaisessa, sussa, mussa ja saunassa ja näin päin pois. Sä voit nähdä koko maailman myös tietynlaisena löylynä, jossa kaikki nämä eri elementit, niin kuin menee yhteen ja siitä aiheutuu tietynlainen elävä, hengittävä systeemi. Mm. Ja sitten kun sä kuolet, niin susta se löyly poistuu. Mm. Eikö vaan? Joo. Joten tämä samanlainen ajatus on ollut Kiinassa kii. Tai itse asiassa mä en osaa lausua oikein, onko se ki vai chi, mutta Kiinassa ja Japanissa ki ja chi, jomminpäin. Ja praana just Intiassa, just Suomessa löyly. Aha. Yhtä siisti ajatus. Just. Ja samalla lailla vaikkapa onni. Mun oma käsitys siitä, mitä onni on suomalaisessa kansanperinteessä. Mun mielestä ensinnäkin onni-käsitettä on niin kuin uskontotutkimuksessa tulkittu tällaisella just tieteellisen materialismin ja semmoisen tietynlaisen länsimaisen pessimismin näkökulmasta. Joo. Joten se, mitä onni on muka ollut kansanperinteessä, on vähän semmoinen niin kuin ei kuulosta kovin houkuttelevalta jutulta, koska onnihan on tavallaan paras juttu, mitä ihminen voi elämässä saada, eikö niin? Joten tavallaan se, että kuinka hyvin onni on määritelty jossain kulttuurissa, kertoo siitä, kuinka henkisesti korkeita ajatuksia, tavoitteita ja muuta se kulttuuri oikeasti niin kuin hakee. Eikö vaan? Joo. Jos sulla on tavallaan, että onni on sitä, että sulla ei ole niin kuin yhdet kakat housussa ja 4 eri kansansairautta ja 5 eri lääkitykset, niin sitten sä oot onnellinen ja sulla on onni. Mutta jos sulla on 6 lääkitykset ja 5 sairautta ja näin, niin sitten se onni on jo vähän niin kuin, eikö näin? Joo. Näin. Eli tavallaan se niin kuin, mikä on se paras, mitä ihminen voi elämässä saavuttaa, miten tietty kulttuuri on määritellyt sen, kertoo aika paljon siitä, minkälainen niin kuin paras käsitys sillä kulttuurilla voi olla ylipäätään siitä, mitä ihminen voi saavuttaa, kuinka pitkälle se voi päästä onnen kehittämisessä. Mm. Ja niin, siis mun käsitys on, että onni ja dharma on hyvin lähellä toisiaan. Mm. Eli dharma on tämä, joka on Kiinassa tao. Ja se tarkoittaa tiettyä tasapainoa, kosmista tasapainoa, tiettyä luonnonjärjestystä, johon kun ihminen asettuu omalle paikalleen siinä luonnonjärjestyksessä, niin se saavuttaa siitä valtavaa niin kuin onnea. Just. Ja onni tarkoittaa myös ihmisen paikkaa maailmassa. Okay. Eli onni liittyy mun nähdäkseni samanlaiseen tällaiseen käsitykseen älykkäästä kosmoksesta, jossa on tietty järjestys ja jossa meillä jokaisella on oma merkitys. Eli sulla on, Mikko, joku paikka tässä maailmassa. Sulla on joku tehtävä täällä. Ja pointti on se, että sä oot onnellinen
tämän filosofian mukaan, mitä mä nyt tutkin ja tulkitsen, on, että kun sä meet sun, asetut sun omalle paikalle, jolla sä varmasti jo todella pitkälti olet. Mm. Siis kaikkihan me voidaan linjautua vähän paremmin. Joo, välillä pitää tehdä isoja linjauksia totta ja vaihtoja ja muuta. Mutta sitä onnellisempi sä oot. Eli niin tää on tavallaan dharman ajatus myös sieltä intialaista filosofiasta. Aivan. Eli tota, niin. Joo, ei toi on huikeeta. Mulle tulee tosta niinku, mä juttelin tosta tästä suomenkielestä. Mä en tiedä, kun sä voit tarkentaa, että opinko mä sulta tän idean. Muistaakseni, siis tästä, mä joskus jäin miettimään tätä, ja toisessa podcastissa Tomi Räisäsen kanssa ja puhuttiin hengityksestä. Mm. Sitten mulla oli, mä en muista, mistä mulla on tullut se idea, että niinku henki, niin kuin on tämmöinen niin kuin englanniksi spirit, mutta niin kuin Suomessa niin kuin hengitys esimerkiksi. Mm. Niin kuin, niin tavallaan se, että kun henki lähtee, niin tota, se on se viimeinen hengitys. Mm. Ja tavallaan puhuttiin tästä hengityksen tärkeydestä vaikka, että kuinka meidän pitäisi oppia hengittää oikealla tavalla ja kuinka se on niin, kuin niin tärkeä juttu ja minkälaisia henkiä me kutsutaan vaikka meillä itseemme. Niin tavallaan tässä suomen kielessä esimerkiksi ihan vaan toi, että miten niin kuin on niin monta tuommoista mieleyhtymää vaikka, että henki, Että se on tota, tämmöinen spirit, ja sitten jos sä hengität, niin tavallaan sä tuot ja tuot jotain henkiä sun sisälle, sitten kun henki lähtee, niin se on, niin, miten se on koodikieli. Ja toinen on tämmöinen, muistaakseni sulta kanssa tämä, vaikka niinku just suomen kielessä, kun maa, ilma, niin se kattaa niinku earth, niin siinä on tota maa, siinä on ilma, sitten kun ne laitetaan yhteen, niin tulee niinku world. Kyllä. Ja tämmöisiä niin kuin, on mun mielestä tosi mielenkiintoisia, miten suomen kielessä on monia tämän tapaisia ajatuksia. Jep, kyllä. Siis, eli niin kuin suomalais-ukrilaisessa kielissähän on, mä en ole kielitieteilijä myöskään, mutta mä oon tutkinut tätä jonkun verran ja puhun niin kuin sen, siitä vaan nyt, miten mä itse sitä pystyn käsittelemään, mutta että pahoittelu tuossa kielitieteilijät on sellainen, että ei saakeli, tuo jätkä vetää ihan omaa showta tuolla, mutta verrattuna niin kuin indoeurooppalaisiin kieliin, näin hiukan kärjistys sanoen, indoeurooppalaisessa kielissä on paljon enemmän niin kuin erisnimiä. Joo. Eli tavallaan asiat on täsmällisesti vaan jotain. Niin kuin ne ei kuvaile mitään periaatetta, mikä maailmassa toimii monessa mittakaavassa, joka skaalautuisi, joka jotenkin auttaisi sua laajentamaan sun käsitystä. Mm. Vaan asioilla on vaan yksi niin kuin nimi. Ja yksi nimi. Joo. Ne on vähän niin kuin erisnimiä vaan. Mutta sitten suomalais-ukrilaisissa kielissä on jatkuvasti erilaisia rinnasteisia ja vertauksia. Just. Ja kaikkea tällaista näin. Vähän samalla kuin tuo maailma. Eli se on jotain, joka kattaa ne. Sä voit niinku itse päätellä tietyllä tavalla. Että mitä se on edes. Niin, mitä se on. Niin. Jos sä tiedät maan ja ilman ja sitten se maailma, niin sit sä voit, niin, okei. Niin, kyllä. Käsittää tämän koko systeemin. Kyllä. Eli niinku, tätä on tutkittu jonkun verran. Ja mä oon löytänyt siitä tyyliin jonkun yhden kirjan, jossa verrattiin niinku suomalais-ukrilaista kieltä näihin indoeurooppalaisiin kieliin. Joo. Ja sitten, että miten ne niin kuin syvällisesti eroaa toisistaan. Okay, wow. Ja siinä tultiin siihen johtopäätökseen, että suomalais-ukrilaiset kielet itsessään jo kantaa tiettyä filosofiaa, tiettyä maailmankuvaa. Jos sut on ajettu sisään suomalais-ukrilaiseen kulttuuriin, ja sun äiti ja isä ja sun ystävät ja sukulaiset ja kaikki on puhunut sulle suomalais-ukrilaisia kieliä lapsesta asti, niin sä oot jo oppinut käsittelemään maailmaa vähän erillä tavalla. Sulla on jännä semmonen, niin kuin, koska jos me katsotaan kansanrunoutta, niin siellä on koko ajan kaikenlaisia, sä et koskaan niin kuin, Se ei ole niin kuin kuollut maailma, mitä ne kuvailee. Se niiden maailma, kaikki on elävää. Ja kaikki on niin kuin rinnakkaisia vertauskuvia ja muuta kokean täynnä. Se ei niin kuin vangitse sun mieltä, vaan se tavallaan tekee sun mielestä sellaisen niin kuin oivaltavan mielen. Tämä on todella vaikea selittää. Joo, mutta kyllä mä saan tästä kiinni. Toi on niin kuin tosi mielenkiintoinen ajatus kyllä. Joo. Niin. Joo. Et niin kun kaikilla sanoilla on niin kun enemmän rinnakkaismerkityksiä, jos niitä yhdistelee eri tavalla, niin niissä on niin kun joku tämmöinen punainen lanka enemmän tietyllä tapaa. Kyllä. Sanoa. Ja niin kun, hei, no yksi tulee mieleen, mun yksi kaveri Eero Kuopio availee mulle aina näitä suomen kielen niin kun salaisuuksia. Eero on ihan huippumestaritietäjä, niin Eero heittää niin kun esimerkiksi tätä, että kuningas-sana tarkoittaa kunniakasta ja kunniallista ja kunnollista ja sun muuta. Eli kuningas
on niin kuin todella monimerkityksinen, mikä sisältää moraalia ja se sisältää kaikkea tällaista näin. Ja se saa sut ajattelemaan, että okei, että kenties tämä kuningastermi on ollut jonkinlainen tämmöinen niin kuin arvonimi ihmisille, jotka on oikeasti ansainneet sen nimen, aivan, koska ne on olleet kunniakkaita, just, kunniallisia, kunnollisia, aivan, ja sun muuta. Aivan. Ja sitten Eero saattaa verrata jotain niin kuin muuta tällaista indoeurooppalaista sanaa, vastaavaa sanaa, vaikka king, niin, josta hänen mukaan se ei tarkoita mitään muuta. Se on vaan kuningas. Just. Se on vaan se, ja that's it. Aivan, aivan. Ja tästä päästään takaisin siihen, että mitä puhuttiin vähän, en mä tiedä, haluatko mennä sinne, että, niin kuin, että siihen ideaan esimerkiksi, että jos mennään tähän barbaarileffaan, että siihen aikaan sitten, kun Rooma halusi laajentaa, niin sitten ne vaan niin kuin, tavallaan lahjo niin kuin, vaikka, että hei, tehdään susta kuningas, mihin ei liittynyt välttämättä kunniakasta toimintaa, niin, vaan päinvastoin, että hei, rahalla lahjotaan sut, että nyt sä saat vähän enemmän maata ja me huolehditaan susta ja oot sä meidän puolella ja nyt orjutetaan vähän täällä ja ryöstetään sulta vähän, mutta myyt sun niin tavallaan. Käänny tähän uskoon niin, ja niin kuin hyväksy mut sun ja kaikkien näiden muiden korkeimmaksi johtajaksi, niin kuin vaikka Rooman paavi. Just. Niin sitten me annetaan sulle rahaa. Just. Ja sitten sä saat laajennettua tämän, että nyt sä oot vaikka vaan tämän heimon kuningas. Mutta haluatko sä olla kaikkien näiden heimojen kuningas? Tai haluatko sä olla kaikkien näiden kansojen kuningas? Ja niin kuin, vaikka historia ei tosiaan ole mun vahvuus ja mä ihan vaan harrastelen sitä. Mutta kyllä mä itse arvelen, että niin kuin esimerkiksi suomalaiset heimot, me ollaan otettu viimeisenä kristiusko vastaan. Siis toki täällä on niin kuin merkkejä kristiuskosta jo paljon ennen esimerkiksi ristiretkiä, mutta että se oli erilaista, se oli idästä tullutta kristiuskoa, joka oli siis todella avomielinen kansanuskolle. Se ei syrjinyt sitä pois, se ei yrittänyt häätää sitä sillä tavalla pois. Ne vaan niin kuin fuusioitu keskenään erilaiset uskonnot. Mutta sitten taas tämä lännestä tuleva katolilaisuus oli niin kuin jota me ei haluttu ottaa vastaan, koska se halusi se oli miekkalähetystä. Just. Ne halusi tuhota meidän, ne halusi saa pestä meistä pois meidän vanhat uskomukset, meidän vanha luonnonusko. Me pidettiin pyhänä vesistöjä, metsiä, kiviä ja kaikkea tällaista näin, eläimiä ja sun muuta. Mutta se, että niin kuin ympärillä olevat kansat otti helposti, ne tavallaan pystyttiin lahjomaan mukaan. Ja okei, me saadaan näin ja näin. Ja, niin kuin, mut mä en niin kuin vähättele tavallaan naapurikansoja, koska just niin kuin sä kerroit siitä barbaarijutusta, että se on niin kuin todella cunning, se on niin kuin ovelaa, se on niin kuin aivopesua. Ja siis mä näkisin, että tällainen niin sanottu länsimainen sivistys on kohdellut kaikkia alkuperäiskansoja aina reilusti. Ja niin kuin se tunnetaan kyllä historiassa. Niin kyllä. Et siis kolonialismi, imperialismi, se on toiminut näin. Ja niin kuin mun mielestä meidän pitäisi nähdä se, ketä me ollaan oikeasti. Ja miten hienosti me ollaan hypätty sieltä niin kuin shamanismista ja runolaulukulttuurista ja muuta mukaan tähän modernismin kelkkaan. Ja edetty siinä niin kuin ihan loistavasti. Kyllä. Me ollaan superteknologisia ja niin kuin meillä on tasa-arvojutskat ja muut aika hyvällä mallilla niin, suhteessa kyllä muuhun maailmaan. Joo, kyllä. Me voidaan pitää niin kuin mun mielestä se ja me voidaan kehittyä siinä vielä paremmaksi. Just. Mutta meidän kannattaisi juurtua siihen, ketä me oikeasti ollaan. Ja niin kuin, siis mun pointti on itse asiassa se, että maailmaa länsimaista ja länsimaistuvaa maailmaa vaivaa juurettomuus. Länsimainen kulttuuri on juurettomien ihmisten kulttuuri. Jos sä meet syömään johonkin länsimaiseen raflaan, siis mä puhun nimenomaan näistä ketjuista, ja sä meet ostaa vaatteita tällaisesta ketjukaupasta, niin ei siellä ole mitään juuri, ei siellä ole jotain sellaista mahtavaa tarinaa siitä, kuinka 200 vuotta tämä perhe on niinku tehnyt itse nämä langat ja muuta, ja niinku tehnyt nämä vaatteet ja kaikki nämä, tai että tämä reseptiikka tai nämä raaka-aineet on niinku jotain todella diippiä, vanhaa, niin kuin, ne on tästä maasta ja tässä on aina tehty näin ja nyt me kokataan tällä niin kuin iso mummun reseptillä tässä. Siitä puuttuu kaikki tällainen. Se on nimenomaan juurettomien ihmisten kulttuuri siitä näkökulmasta. Jos en mä tiedä, mitä tämä herättää. Joo, ei todellakin. Ei, siis, kyllä mä ymmärrän tuon pointin. Mä mietin tähän, että mitä sitten, niin kuin, jos
suljetaan vähän ympyrää pikkuhiljaa siis siihen, että mitä sitten ihmisten tulisi tehdä? Että miten me voitaisiin löytää juuremme? Mm. Että mitä meidän kannattaisi tehdä konkreettisesti? Että jos sä kuuntelet tätä, sä oot silleen, että joo, että hetkinen, että kyllä tässä nyt on jotain pointtia, että ehkä mun kannattaisi niin kuin alkaa tutkia enemmän. Mä oon siis todella kiitollinen siitä esimerkiksi, että mun isoisä kirjoitti kirjan omasta elämästään, niin kuin mun isän puolelta, ja sitten pystyy niin kuin sitä kautta esimerkiksi ymmärtämään itseä ihan eri tavalla. Niin kuin, että, ja sitten mun isoisä teki niin kuin hulluna sukututkimusta niin kuin meidän Kempesuvusta, ja sitten mä ymmärrän niin kuin esimerkiksi ihan vaan siis konkreettisesti vaikka omaa psyykettä ja mistä multa, minkä takia mä oon tämmönen kuin mä oon, ja se, että mä pystyn arvostamaan mun isoisää, mitä kaikkia uhrauksia se teki, ja mun isää, ja sitten että mä pääsin vaikka jenkkeihin, niin ja mun ei tarvinnut vaikka heti 15-vuotiaana alkaa vaan tehdä töitä ja jne, vaan mulla oli mahdollisuus mennä vaikka tutkiskelemaan itseäni ja lukemaan ja kaikki oli hyviä. Mulla oli sillä lailla aikaa ja mahdollisuuksia esimerkiksi perehtyä eri asioihin, niin se on niinku ihan hullu kiitollisuus siitä. Plus sitten se, että et niinku ymmärtää vaikka itseäkin, että okei, että et jos mun isoisä on ajatellut tietyllä tavalla, sillä on ollut tietyt haasteet elämässä ja tietyt traumat ja näin, ja miten se on vaikuttanut mun isään ja miten mun isä, mä pystyn antamaan myös anteeksi vaikka, että mun isä on käyttäytynyt tietyllä tavalla, mä ymmärrän häntä paremmin tai ymmärrän isoisää, kun mä tiedän tätä historiaa ja mistä mun, miten mun isäni ja isoisän niin vaikka ajatus ja totta kai äidin puolelta sama juttu, ajatusmallit on muotoutunut jne, niin sä pystyt niin kuin ymmärtämään tavallaan itseäsi paljon paremmin. Niin samalla lailla mä näen niin kuin sen, että jos mietit jossain Luisinassa ne orjat, jotka niitä pystyy kontrolloimaan, niin jos ne olisi tietänyt, että Afrikassakin vaikka joku Timbuktu yksi ensimmäisiä tai jopa ensimmäinen yliopisto, ja siellä oli myös kuningaskuntia, ja jotkut niistä orjista saattoi kuulua jollain tavalla olla linkittyneenä, mutta jos ne ei niistä tiennyt, niin se on vaan silleen, että no ei, tämä on vaan mun paikka tässä. Niin. Ja ei tiennyt vaikka, että kenties ne on ollutkin jostain kuningaskunnasta tullut peräisin. Niin tavallaan onhan sulla ihan eri ajattelu, mitä sä ajattelet itsestäsi? Että se, että sä tiedät sun juuret, missä sä tuut, niin vaikuttaahan se sun niinku konkreettisesti, millä lailla sä kannattelet itseä, kuka sä oot, minkä päällä sä seisot, minkä informaatio, minkä kulttuuri, minkä juuren, minkä historian. Niin, mut sit siihen kysymykseen, että niinku, mitä ihmistä kannattaisi tehdä? Ja sitten ehkä jotain konkreettisia vinkkejä, että mitä sä oot itse niinku vaikka hyötynyt Ayurvedasta vaikka, tai ihan vaan jotain, että onko jotkut tietyt yrtit, mitkä sun lemppareita, tai millä lailla sä käytät niin kuin omassa elämässä noita vaikka tätä tietoa hyödyksessä, vaikka että käyt saunomassa ja teet sitä ja tätä, niin en mä tiedä. No siis, koska mä tosiaan näen niin kuin juurettomuuden ongelmana. Just. Ja juurettomuus tarkoittaa siis yhteyksien puutetta myös. Esimerkiksi, että ei ole yhteyttä toiseen ihmiseen, ei ole yhteyttä myöskään maahan, ei ole yhteyttä siis luontoon, ei ole yhteyttä omaan menneisyyteen. Sitä on juurettomuus. Just. Jos sä revit ton kukan juurineen tuosta irti näin, tai tuolta jostain luonnosta, niin se menettää todella monipuolisesti kaikki yhteydet. Just. Niin me ollaan vähän siinä tilassa. Ah, nice. Joten meidän pitäisi niinku yrittää vaan hahmottaa, että mitä ne juuret on ja mihin me halutaan juurtua. Ja esimerkiksi se, että mä itse, tää on vähän niin kuin mun heimokutsu. Mä oon täällä puhumassa tästä asiasta, koska mä kokoan tavallaan heimoa. Mä nostan niinku käden, että hei, mä oon täällä. Ja niin kuin mua kiinnostaa nämä asiat, tulkaa messiin. Ja mä teen tätä omassa Facebook-ryhmässä, just. Joiki. Okay. Mulla on kotisivu saminuora.com. Just. Mä teen mun puolison kanssa Suvi Sistosen kanssa elontietoa, elontieto.com. Joo. Eli ne paikat kannattaa käydä tsekkaan. Todellakin. Laitetaan linkit. Joo, laitetaan totta kai. Ja sitten sullakin on tuossa hyllyssä Suomen kansauskon jotain sanakirjaa. Risto Pulkkisen kirjat, sillä on ainakin kaksi aika uutta kirjaa, kannattaa tsekata. Ja varsinkin se Suomen muinaisuskokohan sen kirjan nimi on, niin se on todella hyvä niin kuin, keino saada nopeasti yhdessä kirjassa semmoinen niin kuin, käsitys jotenkin siitä, että millainen maailmankuva se nyt voisi olla. Niin, ja tietenkin menkää luontoon. Ja niin kuin oikeasti siis, meillä on huippusiisti, totta kai tässä on paljon mun tulkintaa. Siis, mutta kannattaako ilman maskia mennä luontoon? Kannattaa. Niin, siis sillä, että okay. Sun kannattaa ja kaivaa maata ja tunkea kädet sinne, koska siis se vaikuttaa, nyt siitä on tullut muuten Helsingin yliopistolta uusia tutkimuksia. Joo, eli se säätelee vahvasti meidän immuniteettia, kun me ollaan kosketuksessa yhteydessä maan. Kyllä, meidän suoliston mikrobiflora muuttuu, just. Meidän aineenvaihdunta muuttuu.
muuttuu, meidän genetiikkakin muuttuu. Se, siellä menee aktiiviseksi geenejä ja passiiviseksi toisia geenejä. Just. Me muututaan oikeasti, kun me työnnetään kädet joka päivä sinne multaan. Mm. Mitä enemmän altistumista ja säännöllisemmin ja monipuolisemmin, sitä parempi. Wow. Mutta niin kuin, siis menkää järveen uimaan. Mm. Niin kuin, ja oikeasti menkää kavereiden kanssa porukalla, niin kuin menkää notskille. Niin kuin, puhukaa siitä, että ketäköhän me ollaan, mitäköhän meidän juuret wow. on, mitä siinä kirjassa oikein, mitä nämä tarkoitti nämä niin kuin asiat, mitä siellä puhuttiin, just. Miten se ilmenisi nykypäivänä. Ja niin kuin, mä autan siinä mielessä siinä, että mä teen koko ajan sisältöä mun omalle kotisivulle ja sinne tota Facebook-ryhmää ja muuta, koska se antaa ihmisille mun mielestä tosi paljon avaimia myös niin kuin, joko ottaa niitä ajatuksia ja tulkintoja tai tehdä niiden pohjalta omia ja ylipäätään just. Herättää keskustelua. Et, niin kuin, paljon voi tehdä ja niin kuin, tähän varmasti todella monia erilaisia tapoja. Ja tuo sukututkimus on tosi tärkeä, koska mä itsekin perehyn oman suvun sukututkimukseen vasta suht lähiaikoina. Siis viimeisen vuoden sisällä mä oon kunnolla niin kuin, lukenut meidän sukukirjat ja kaikki just. Tällä tavalla niin kuin, läpi. Ja havahtunut siihen, että meillä on yli 500 vuotta vanha, niin kuin, meillä on tietoa oman suvun ja sukunimen muodostumisesta ja kaikkea tällaista näin. Joo. Ja niin kuin, niin mä monet löytää, mäkin löysin oman tieni niin kuin tutkimalla intialaista filosofiaa. Wow. Monet löytää muualta niin kuin muista kulttuureista, koska se pointti on just katso se, että me ollaan siinä pienessä länsimaisessa maailmankuvassa. Just. Heti kun me saadaan vertailukohta jostain toisesta kulttuurista, niin on sillä, että ai vitsi, että tämä juttu ei ole koskaan tuntunut musta hyvältä ja nyt mä ymmärrän miksi. Joo. Siksi, että tämä voi tehdä toisellakin tavalla. Just. Ja niin kuin tämä tutkimus, nyt ehkä 11 vuotta mä oon tutkinut ajurvedaa, kiinalaista lääketiedettä, tiibettiläistä lääketiedettä ja tällaisia muita intiaaniperinnettä. Me ei edes päästy tässä niin kuin sun me kaikkeen erikoisosaamiseen yrteistä ja supervuodesta ja ravinnosta, mutta tämä on episode 2. Se tehdään sitten episode 2. Mutta että se tavallaan niin kuin, tieto ja ymmärrys sieltä on saanut mut ymmärtämään myös sitä, mitä lukee näissä suomalaisen muinaisuskon kirjoissa, mitä sullekin oli mahtavaa oli nähdä, että sulla oli tuossa hyllyssä. Sillä oli Kastreenin luentoja suomalaisesta mytologiasta, sekin on hyvä kirja ja kaikenlaista. Että mulla on kirjalista omalla kotisivulla myös. Siellä on sellainen lähteet, niin olisiko se A-kategoria, niin siinä on joku 40-50 kirjaa suomalaista kansanperinteestä. Niin siitä vaan niin kuin tutkimaan ja miettimään, että miten ne asiat voisi toimia käytännössä. Ja kyllä se vaatii mun mielestä tällaisen, niin kuin, siis vaikka käynti ajurveda konsultaatiossa voi auttaa. Joo, koska se jos, oli mullekin niin, on huikea. Että sä alat hahmottaa, että okei, tuli on tällainen. Ja sitten joku tulee sanomaan sulle, että Väinämöinen on tulta. Niin sitten sä oot sillä, että no mitä hemmettiä, sä menet Wikipediaan ja tsekkailet, että ahaa, Väinämöistä sanotaan näin, sä oot kirjan käteen ja sä tutkit Kalevalassa ja sanotaan näin. Ja okei, aika siisti ajatus, että Väinämöinen olisikin tulta. Mutta itse asiassa mä oon sitä mieltä, että se on myös vettä ja se on myös tätä ja tätä. Ja sit mä aletaan keskustelemaan. Niin, ja sitten me mennään diivin päälle. Joo. Wow. Eli kiteytyksenä voi sanoa, että okei, arvostetaan Suomea, luontoa, meidän vesistöjä, metsää, kaikkea niin kuin konkreettisesti, että mennään sinne. Käsityöläisyyttä. Joo. Siis sitä, että niin kuin me voida mennä vaan Fiskarsiin tai Porvooseen, jos me halutaan ostaa niin kuin suomalaista käsityötä. Koska jos me heivataan Helsingin keskustasta, Turun, Tampereen, Oulun, joka paikan keskustasta, parhailta kauppapaikalta, kaikki käsityöläiset, suomalaiset, pienyrittäjät mäkeen, niin me saadaan tilalle vaan pelkkää mäkkäreä ja seppälää ja sun just, muuta. Niin, kyllä. Että niin kuin sitä pitää... Mutta se on sitä tehokkaampaa. Niin se riippuu sitä, mikä on päämäärä. Itse asiassa niin kyllä, joo. Käristen tässä vaan. Tuosta tulee vielä yksi pointti. Kun sano mun mielestä todella herätti mulle semmoisen oivalluksen tosta, että sanoit, että joskus meidän täytyy mennä niin kuin... Tuo on vähän tämmöinen Paul Coelon niin kuin alkemisti, että joskus pitää mennä koko maailma, ja sitten hoksaat, että hetkinen, se parhaat jutut itse asiassa onkin täällä, just täällä Suomessa myös. Ja sitten tuosta tulee mieleen, tosta sun, että sulla on toi Tor tossa, niin miten mulle kävi kanssa, että mä menin okay, jenkkeihin, ja sitten siellä alkoi tutkia salsaa ja salsatanssihistoriaa, ja sitten mä olen kohta jossain nigerialaisessa Yoruba-historia-uskonnoissa, missä on joku niin kuin tanssi liittyy niin kuin, siihen uskonnollisuuteen, henkilöön. Sitten niin kuin siellä on semmoinen chango, kaadot chango, eli siellä palvotaan jotain tämmöistä ukkosen jumalaa. Ja sitten siihen liittyy tietyt lait, sitten mä alan tekemään sitä, ja mä alan, sit
mä oon, että on meilläkin toi Thor. Niin kuin, ja sit mä meillä on ukko. Se on niin, ukko. Niin, sit mä olen kiinnostunut tästä, niin kuin, että hetkinen, meillä on näitä samoja juttuja. En ollut koskaan tiennyt. Täsmälleen, just näin, koska mä sanoisin, että kaikissa näissä eri traditioissa on niin samanlaiset piirteet kuin vaan olleja voi. Että tavallaan se, niin kuin, siinä, se pinta on erilaista. Se pinta on tosi tärkeetä, koska se pinta on sitä, vaikka että sä puhut suomea ja mä puhun suomea. Me ymmärretään paremmin suomea ja se koskettaa meitä. Joku sanoo sulle, että äiti tai isä tai maa tai ruoka tai turva tai rakkaus, niin se koskettaa sua syvemmälle, koska sä oot kasvanut siihen juttuun. Se on niin diipissä sun sisällä. Ja niin kuin tää on se pointti tavallaan, että miksi kotimainen mieluummin. Siis mä oon itse, niin kuin tästä jo kuulee, niin perehtynyt todella moniin eri kulttuureihin ja mä oon kiinnostunut niihin ja mä aion tutkia niitä koko loppuelämäni. Ja kulttuurit on aina synkretistisiä. Ne on aina kietoutunut toisiinsa, oppinut toisilta ja ottanut vaikutteita ja kielet on samanlaisia. Mutta se, että kotimainen on olemassa sen takia, että me vaan halutaan suojella monimuotoisuutta. Mä haluan sanoa, että mä oon Sami Nuora. En mä oo mikä tahansa. Joku, jos Euroopassa tehdään niin, että kaikille annetaan sama nimi ja laitetaan niin kuin viivakoodin niskaan, niin mä haluan silti sanoa, että mä en suostu olemaan tollanen. Mä haluan olla minä. Mä haluan olla erilainen. Koska mä oon autenttisena jo erilainen. Kun mä oon oma itseni, niin tällaista ei ole toista. Ja ketään suomalainen, kun Suomi on joku, jonka pitää puolustaa omaa olemassaoloaan. Yhtä lailla kuin kaikkien pienten ja niin kuin erilaisten ja myös kaikkien isojenkin pitää puolustaa. Niin kuin kaikkien pitää puolustaa. Mun mielestä monimuotoisuus on vaan tässä se pointti. Joo, kyllä. Joo, eli tullaan yhteen. Tuetaan näitä eri näkökulmia. Jos te olette tykänneet tästä videosta, niin jakakaa ihmeessä eteenpäin. Ja tuetaan toinen toisiamme varsinkin tällä saralla kanssa, että hei, että kyseenalaistaminen on ihan hyvä juttu. Ja mietitään näitä asioita yhdessä, keskustellaan näistä asioista, mennään jopa nuotiolle keskustelemaan näistä asioista niin kuin ennen vanhaa ja oivalletaan, että kuka me ollaan ja mitkä asiat meille on sitten loppujen lopuksi tärkeitä ja mitkä asiat on niin kuin merkityksellisiä. Eli kyseenalaistetaan myös siihen, että onko kaikki progressiivinen eteenpäin meneminen välttämättä hyväksi, ainakaan välttämättä sillä tavalla, millä me ollaan niin kuin, ja millä kustannuksella. Niin kuin sokea juokseminen eteenpäin. Niin, esimerkiksi. Niin. Ja jos niin kuin me katsotaan historiassa, että ollaan me niin kuin länsimäisessä kulttuurissa koko ajan, ja mä itse koen siis, että kehitys ja kasvaminen on totta kai hyvä asia, mutta se, että välillä voidaan miettiä, että hetkinen, kaiken kustannuksella onko se välttämättä hyvä että asia. Eihän me unoheta jotain. Jos me jotain tuhotaan vaikka luontoa siinä niin samalla. Ja kyllä. Haetaan tuolta jotain kultaa ja lapista ja sitten tuhotaan luota samalla, niin onko se sitten kuitenkaan niin se paras tapa tehdä ja toteuttaa se asia? Täsmälleen, just näin. Niin näihin puheisiin, näihin fiiliksiin. Hei, kiitos, että olette katsellut. Onko sulla mitään loppusanoja vielä? Eli käykää saminuora.com, elontieto.com. Facebookissa Joiki, Facebook-ryhmä. Joiki, Facebook-ryhmä. Käykää tsekkaa, käykää seuraa Sami. Onko se Insta? Joo, Instassa on kans Sami-Nuora ja Elontietoa. Joo, Sami-Nuora, se on erilliset Insta. Joo, ne on erilliset, Elontietoa. Käykää sieltä ja hei, kiitos vielä kaikille, että kuunnellut ja katsellut. Kiitos Samille. Tuli. Kiitos Mikko, huippuhyvä haastis. Todella iso kiitos, kun katsoit jakson. Laita ihmeessä kanavani tilaukseen ja kerro tästä kaverille ja eteenpäin somessa. Ja kiitos vielä, kun olit mukana.